ole vielä. Ja sitten heti, jos meillä on tasolla ja silleen. Tervetuloa kaupunginvaltuuston kevään viimeiseen kokoukseen. Ainakin näillä näkymin, ei mitään ylimääräisiä juttuja tule, tuskin tulee. Todetaan ensin läsnäolijat. Läsnä 50 valtuutettua ja poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Sami Hohti, Niina Brask, Mia Kurttila, Michael Pounds, Tero Flink, Juhani Hodju, Kim Soares, Marianne Bruus, Sami Virtanen, Juho Eerola ja Joona Mielonen. Ja samassa järjestyksessä kutsuttu varavaltuutetut paikalle: Sami Kirjavainen, Mia Harkko, Milla Tuomela, Riikka Kinnunen, Susanna Blomberg, Pentti Välipakka, Kari Niininen, Petri Pietiläinen, Minni Kuisma, Kimmo Dufva ja Seija Piipponen-Pekkola. Ja tieto tuli korvanappiin juuri, että Sami Kirjavainen tulee hieman myöhässä. Todetaan riittävä määrä läsnäolijoita ja mennään seuraavaan pykälään, eli kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Avaan keskustelun eikä pyydettyjä puheenvuoroja, joten todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Seuraava pykälä 59, pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Sami Ristiniemi ja Samuli Sipakov. Käykö? Hyvä, heidät valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi. Ja mennään pykälään 60. Eli käsittelyjärjestys, ja ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena, mutta teen tänne yhden muutoksen. Siirretään pykälä 72, eli eron myöntäminen elinvoimavaliokunnan jäsenen tehtäväksi ja uuden jäsenen valitseminen, niin siirretään se kohtaan pykälä 70. Ja niin ollen pykälä 70 on sitten pöytäkirjassa pykälä 71 ja pykälä 71 on pöytäkirjassa pykälä 72. Avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä käsittelyjärjestys pienine muutoksineen tulee hyväksytyksi. Ja seuraavaksi käsittelemmekin yleiskeskusteluna pykälät 61 eli tilinpäätös 2022, pykälä 62 arviointikertomus 2022, pykälä 63 tietotilinpäätös 2022 ja pykälä 64 henkilöstökertomus 2022. Ja näistä pidetään sitten ryhmäpuheenvuorot, mutta ensimmäisen puheenvuoron olisin myöntänyt hallituksen puheenjohtaja Sami Virtaselle, joka tänään on ilmoittanut poissaolostaan, mutta ensimmäisen puheenvuoron saa tulla pitämään tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Ilari van der Steen. Ilari, ole hyvä. Joo. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnä etäkuulijat. Virtanen olisi varmaan kiittänyt kaikkia tilinpäätösprosessiin osallistuneita lämpimästi. Erityisesti hän olisi varmaan kehunut arviointikertomusta, mutta hän on valitettavasti sairaana. Näin hän teki viime kerralla muuten. Ja sitten puhun hänen puolestaan varmaan ja kiitän, koska tämä on aika iso projekti tämä tilinpäätös ja toimintakertomus ynnä muuta prosessi, ja sitä kautta jokainen siihen osallistunut on ansainnut lämpimät kiitokset. Kiitos siitä. Itse pidän puheen nyt tosiaan arviointikertomuksesta ja ryhmäpuheenjohtajat varmaan sitten ottavat päätökset. Toki tässäkin tietenkin otetaan kantaa tilinpäätöksiin ja toimintakertomuksiin, mutta tämä on nyt niin kuin Tarlan puheenjohtajan puhe arviointikertomuksesta.
Elikkäs käsittelyssämme on tarkastuslautakunnan arviointikertomus koskien vuotta 2022. Ja vuosihan oli tietenkin todella haasteellinen niin Kotkan päätöksenteon kannalta kuin globaalisti ja valtakunnallisesti ja joka puolelta. Pandemia, sotaa, inflaatiota ja energiakriisiä. Näillä on kaikilla luomat vaikutuksensa tähänkin taloon. Kunnan toiminnan ja talouden valvontajärjestelmä muodostuu ulkoisesta ja sisäisestä valvonnasta. Tarkastuslautakunnan toiminta on osa ulkoista valvonta- ja arviointikertomus, tärkeä osa tätä tehtävää. Tarkastuslautakunnan keskeisin tehtävä on arvioida, ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa ja kuntakonsernissa toteutuneet ja onko toiminta järjestetty tuloksellisella ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Tätä tehtävää varten tarkastuslautakunta tarvitsee laadukkaita tilinpäätöksiä, toimintakertomuksia ja strategisten tavoitteiden mittareita. Tässä asialistassa on laitettu tämä strategisten tavoitteiden taulukot on laitettu varsinaiselle listalle, kun tarkoitus oli se, että tämä arviointikertomus olisi ollut siinä, mutta tämä on nyt sitten, ja taas ollut liitteenä tämä strategisten tavoitteiden taulukko, mutta ei se sitä asiaa miksikään muuta. Mutta vuoden 2022 arviointikertomuksen formaatti on pysynyt siis samana, mutta ollaan yritetty kiinnittää vähän sen parempaa huomiota tuohon struktuuriin, niin kuin valtuutettu Frilander Paavilainen viime vuonna meitä ansiokkaasti opasti. Toivottavasti ollaan siinä vähän onnistuttu. Paketti kattaa varsinaisen arviointikertomuksen sekä eri toimielinten strategisten tavoitteiden taulukot. Taulukoihin on koostettu muun muassa lautakuntien ja niiden alaisten toimintojen strategisten tavoitteiden toimenpiteet, mittarit, tavoitetasot ja toteumat. Toteumat on merkitty liikennevaloväreillä sen mukaan, onko tavoite toteutunut vai ei. Keltainen tarkoittaa sitä, että toteuma on jäänyt epäselväksi. Niin kuin olette lukenut ja katsonut, niin siellä on paljon punaista, siellä on paljon vihreätä ja siellä on ehkä liikaakin sitä keltaista, koska tarkastuslautakunta pitää tärkeänä, että tavoitteita laadittaessa tavoitteille asetetaan mittarit, jotka yksiselitteisesti kertovat, onko tavoite saavutettu vai ei. Toisin sanoen ihannetilanteessa keltaista väriä ei pitäisi esiintyä lainkaan strategisten tavoitteiden taulukossa. Ja erityisesti tämä koskee tietenkin niitä tilanteita, joissa talous on ahtaalla ja tällöin jokaisella toiminnolla pitäisi olla erityisen tarkka tavoite ja mittari. No, kaupunginvaltuusto on kaupungin ylinpäättävä elin. Tarkastuslautakunta pitää tärkeänä, että valtuutettujen kuntalaisten aloitteet käsitellään mahdollisimman rivakasti. Tässä on kyllä tapahtunut edistystä, siitä kiitokset. Ja erittäin tärkeää myös on se, että kaupunginvaltuustolle päätettäväksi tuotavat asiat valmistellaan huolellisesti ja päätösten vaikuttavuusarvioinnit ovat kattavia. Toistuvia tarkastuskohteita on ollut tarkastuslautakunnalla talous, työllisyys, johtaminen ja toiminnan mittarit, hankinnat ja luonto. Näitä teemoja käsitellään myöskin tässä uusimmassa arviointikertomuksessa. Ja tärkeimmät teemat on nostettu sitten kysymyksiksi kaupungin hallitukselle. Tämähän alkaa tämä arviointikertomus tällä vuoden 2021 arviointikertomus kysymyksillä kaupungin hallitukselle, ja niitähän on käsitelty nyt sitten 17.10.22 kokouksessa, en mene niihin sen tarkemmin, mutta sanon kuitenkin, että kaupungin hallituksen vastaukset kysymyksiin olivat pääosin selkeitä, laadukkaita, ne vastasivat pitkälti asiaa, jota kysyttiin. Ja nämä tarkastuslautakunnan analyysit ja kommentit vastauksiin löytyvät siitä arviointikertomuksesta. Toivottavasti kysymykset oli niin fiksuja ja huolellisesti laadittuja, että niihin oli myös motivaatio vastaan, mikä näkyy siinä, että niihin oli kyllä panostettu. Jotkut oli hieman akateemisia, mutta sekin annettiin anteeksi, koska se asia oli sen kaltainen. Tarkastuslautakunnan arviointikertomuksesta on luettavissa keskeiset johtopäätökset koskien kaupunginhallituksen eri lautakuntien sekä konserniyhtiöiden strategisten tavoitteiden toteutumista ja tuloksellisuutta. Taloutta ja henkilöstöä on käsitelty omissa luvuissaan, ja näistä kaikista korostan nyt muutamia havaintoja, jotka ovat myös siellä arviointikertomuksen sinisiin laatikoihin nostettu erityisesti esille. Kaupunginhallituksen talous on toteutunut talousarviota paremmin. Säästöt ja sopeutustoimet ovat tämän hetken trendiä ja ovat kannatettavia, kunhan huomioon otetaan myös näiden kokonaisvaikutus
tullaan vaikuttavuusarviointiin taas uudestaan. Kotkassa pitää erityisesti panostaa kaupungin veto- ja pitovoimaan. Kotka-brändiä pitää vahvistaa ja muuttokato saatava loppumaan. Tässä on nyt ilmeisestikin tapahtunut tämän vuoden osalta aika positiivistakin kehitystä, mutta mehän arvioimmekin tässä vuotta 2022. Jatkuvasti alhaiseksi jäävät äänestysprosentit vaaleissa pitää taklata. Se on ollut meidän ongelma. Yrittäjyyttä ja Kotkaan tulevia investointeja pitää tukea. Tässäkin on positiivista näköä. Muun muassa David Lindström, jos luitte eilisen Kymen Sanomat, niin kirjoitti hyvän kirjoituksen näistä muuttokadosta ja näistä investoinneista yrittäjyyden tukemisesta. Hotellihanke viimeistelemään Kantasatama-kokonaisuutta on elintärkeä. Hankintojen paikallisuutta tulee edistää ja henkilöstön veto- ja pitovoimaa lisätä tämän kaupunginhallituksen tavoitteiden osalta. Ymplan osalta Kotkan ympäristöasioiden hallinto on hajautettu useille tahoille sekä alueellisesti että kaupungin lautakunnille ja toimijoille. Laajalla yhteistyöllä on puolensa, mutta toiminnan tehokkuus edellyttää riittävää kokonaisuuden koordinointia ja vastuuden määrittelyä. Puhdas, monimuotoinen ympäristö ja monipuolinen luonto ovat Kotkan etu- ja kilpailuvaltti. Ilmasto-ohjelma ja ilmastovahdin päivitys on kesken ja mittareiden tiedot ovat puutteellisia vanhoja, joten se ei anna riittävää tietoa päättäjille eikä asukkaille. Tullaan siis jälleen näihin mittareihin ja niiden tärkeyteen. Tavoite, seuranta ja palaute. Ympäristölautakunnan strategiassa on 10 palvelulupausta, joista 2 on katsottu kokonaan toteutuneen, 3 osittain toteutuneen ja toteutumatta on 5 tavoitetta. Siinä onkin hyvä tavoite sitten, että nämä loputkin saadaan tavoitteet maaliin. Jätemaksujen tulee ohjata jätteiden tehokkaampaan lajitteluun. Kaupunkirakennelautakunta. Tilinpäätöshetkellä lautakunnan ulkoinen toimintakato oli 5,1 miljoonaa alkuperäistä talousarviota parempi, mikä johtui erityisesti käyttöomaisuuden myyntivoitoista ja maa- ja vesialueiden vuokratuloista sekä saaduista valtion tuista. Yrittäjyysilmapiirin kokonaisarvosana on noussut suurten kaupunkien 3. Suomen yrittäjien barometrissä. Tätä täytyy korostaa. Tämä on hyvä kehityssuunta. Työyksiköiden välisen koordinaation toimivuus on tärkeää myös täällä kaupunkirakennelautakunnan alaisissa toiminnoissa. Vuoropuhelu päätöksentekijöiden, viranhaltijoiden ja asukkaiden kesken pitää olla vilkasta ja avointa. Ja Kotkan elämykselliset puistot lisäävät hyvinvointia ja houkuttelevat matkailijoita ja muuttajia. Kyminlinna olisi hyvä huomioida Pohjolan puistopääkaupunkibrändissä. Hyvinvointilautakunta. On tärkeää, että maahanmuuttajataustaisten asukkaiden mahdollisuuksia vaikuttaa ja osallistua yhteiskunnan toimintaan edistetään. Tarkastuslautakunta pitää tärkeänä, että nuorten osallisuutta ja perehtymistä päätöksentekoon mahdollistetaan tavoitteiden mukaisesti tarvittaessa ja mielellään sähköisten osallistumiskanavien avulla. Otetaan huomioon sekin. Liikuntapalveluiden monipuolisen ja matalan kynnyksen palveluiden saatavuus on jatkossakin tärkeää. Kaikukorttipalvelun toimivuus ja eri vastuualueiden yhteistyö mahdollistaa kulttuuripalveluiden saatavuuden kaikille kuntalaisille. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta. Tehostetun tuen oppilaiden määrä ja näin ollen myös henkilöstötarpeet perusopetuksessa ovat voimakkaassa kasvussa. Varhaiskasvatuksen valtakunnalliset rekrytointihaasteet näkyvät myös Kotkassa. Varhaiskasvatuksen laadun, kotkalaisten lasten hyvinvoinnin sekä kaupungin elinvoima ja tulevaisuuden kannalta osaava hyvinvoima ja riittävä henkilöstö ovat elintärkeitä. Varhaiskasvatuksen henkilöstön täydennyskoulutusten toteutuminen strategisten tavoitteiden mukaisesti on erityisen tärkeää varhaiskasvatuksen laadun toteutumisen sekä motivoituneen ja pätevän henkilöstön kannalta. Konserniyhtiöt. Konserniohjauksen merkitys, asiantuntemus ja toiminnan laatu korostuvat entistä enemmän. On tärkeää, että konserniyhtiöissä on riittävästi aktiivisia ja riippumattomia hallitusjäseniä tukemassa yhtiöiden johdon työtä. Riittävä majoituskapasiteetti on yksi tapahtumakeskuksen kannattavuuden edellytyksistä. Siihen otetaan siis kantaa tässäkin osiossa. Kantasataman hotellihankkeen toteutumisesta ei ole vielä tietoa. Tämä on merkittävä uhka myynnin ja tuloksentekokyvyn kannalta.
Kaikilla konserniyhtiöillä, joissa on muitakin osakkeenomistajia kuin Kotka, on hyvä olla osakassopimus, jolla sovitaan yhtiön toiminnasta ja rahoituksesta. Sama koskee myös osakkuusyhtiöitä. Talous. Tulevien investointien määrä, perusteet sekä mitoitus ja monikäyttöisyys on arvioitava huolella. Mitoituksesta on hyvä esimerkki Karhulan uusi koulukeskus, jota ollaan suunnittelemassa samaan aikaan, kun väestömäärä laskee ja syntyvyys on alhainen. Toivottavasti tämä väestömäärä vaan alkaa tästä nousemaan, niin kuin alkuvuoden perusteella voisi uskaltaa toivoa. Rahavarojen määrä on laskenut merkittävästi ja korkotaso noussut. Investointien omarahoitusosuuden voi olettaa laskevan jatkossakin samalla kun rahoituskulut kasvavat. Investointien suunnitteluun, projektien johtamiseen sekä raportointiin ja seuraamiseen on kiinnitettävä erityistä huomiota. Investoinnit ovat toteutumassa merkittävästi suunniteltua ja budjetoitua suurempina ja on olemassa riski, että näin käy jatkossakin. Säännölliset tiedonannot kaupunginhallitukselle kampuksen ja tapahtumakeskuksen tilanteesta eivät toteutuneet. Tavoitetaso oli 3 kertaa vuodessa ja niistä toteutuu vain 1. Näin isojen hankkeiden kohdalla tarkastuslautakunta pitää välttämättömänä, että tiedonkulkuun kiinnitetään erityistä huomiota. Henkilöstö. Työvoimapula ja kiihtyvä eläköityminen aiheuttavat rekrytointihaasteita lähes kaikilla toimialoilla. Rekrytoinnin kehittämiseen ja työurien pidentämiseen on syytä panostaa edelleen. Työterveyden kartoittamiin työterveysriskien ennaltaehkäisyyn on syytä kiinnittää erityistä huomioita. Ja arvoisa puheenjohtaja, lopuksi käytän vähän muuten Virtasenkin aikaa tässä nyt. Edellä lueteltujen seikkojen pohjalta tarkastuslautakunta esittää, että kaupunginvaltuusto velvoittaa kaupungin hallituksen vastaamaan lokakuun 2023 loppuun mennessä seuraaviin kysymyksiin. 1. Kotka on panostanut merkittävästi kaupungin veto- ja pitovoimatekijöihin. Miten markkinoinnin vaikuttavuutta arvioidaan ja seurataan? 2. Miten kaupunki huolehtii siitä, että tulevien investointien määrä vastaa kaupungin taloudellisia resursseja ja siitä, että rakennusinvestoinnissa toteutuu tilojen tulevan käyttäjämäärän huomioiva mitoitus ja monikäyttöisyys? 3. Ympäristölautakunnan osuus Kotkan kustannusrakenteesta on 0,43%. Budjetti on alittunut 3 edeltävänä vuotena. Miten kaupunki panostaa ympäristötyöhön ja ohjaa siihen riittäviä resursseja? 4. Ilmastovahdin päivitys on kesken. Miten kaupunki varmistaa, että työ etenee ja kaupungin oman lupauksen mukaan päättäjät, asukkaat ja sidosryhmät voivat ilmastovahdin kautta seurata ilmastotyön edistymistä ja vaikuttaa siihen? 5. Kaupunki kilpailee muun muassa hyvinvointialueen kanssa palkoilla ja työehdoilla ammattitaitoisista työntekijöistä. Miten kaupunki huolehtii siitä, että osaavan henkilöstön rekrytointi kyetään hoitamaan? Ja lopuksi 6. Minkälaisia ennakoivia toimia kaupunki alkaa tehdä osaltaan, että lasten ja lapsiperheiden varhainen tuki toteutuu käytännössä ja tehostettua tukea tarvitsevien oppilaiden määrä saadaan tulevaisuudessa käännettyä laskuun? Ja aivan lopuksi tarkastuslautakunta on osaltaan päättänyt esittää valtuustolle, että se hyväksyy vuoden 2022 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.2022. Ja vielä loppujen lopuksi toivotan kaikille oikein lämmintä kesää ja ansaittuja kesälomia. Kiitos. Paljon meni? 15 minuuttia. Kiitos ansiokkaasta puheenvuorosta tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Ilari van der Steen. Ja just, että saadaan pöytäkirjaan nuo tarvittavat merkinnät kaupunginhallitusta varten, niin se on tärkeää. Kiitos. Ja jos haluaisin keventää tilannetta Ilarin pitkän puheenvuoron jälkeen, niin uskon, että Samuli paikkaa. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on Tiina Montonen, sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä. Ole hyvä, Tiina. Meni sanattomaksi. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut sekä muut kuulijat.
vuoden 2022 tilinpäätöstä, tietotilinpäätöstä sekä henkilöstö- ja arviointikertomusta liitteineen lukiessa tuli mieleen, kuinka paljon vaikean ja taloudellisesti epävarman vuoden aikana on saatu kuitenkin aikaan hyviä asioita. Se on vaatinut kaikilta paljon työtä ja talousasioihin on jouduttu palaamaan useaan kertaan. Vaikka tilinpäätös onkin 4,7 miljoonaa euroa alijäämäinen, viime vuoden tilanteessa olisi voinut olla ainekset vielä suurempaan alijäämään. Onneksi valtionosuudet nousivat edellisvuoteen verrattuna 6 miljoonan verran hieman ennakoitua paremmin ja verotuloja kertyi yhteensä reilu 6,4 miljoonaa euroa enemmän. Kaupungin nettoinvestoinnit toteutuivat reilun 28 miljoonan euron suuruisena, ne taas ennakoitua pienempänä. Toimintakulut ylittivät yli 17 miljoonan verran ennakkoarviot suurelta osin Kymsoten sosiaali- ja terveyspalveluiden laskutuksen takia. Tämä näkyy erityisesti palvelujen ostojen kasvussa. Myös henkilöstökulut kasvoivat edellisvuodesta noin 3 miljoonaa euroa. Talouden tunnusluvuista huomio kiinnittyi kassan riittävyyteen, mikä oli vain 3 päivää, sekä kaupungin ja tiettyjen konserniyhtiöiden lainamääriin. Edellä mainituissa kertomuksissa liitteineen oli yli 340 sivua tietoa. Siitä muutama edelliseen vuoteen liittyvä huomio. Kotkan kaupunkistrategia päivitettiin, sen avulla ohjataan kaupungin toimintaa. Valmiussuunnittelu korostui koronapandemian ja Ukrainan sodan vaikutusten vuoksi. Valmiusjohtoryhmä toimi tehokkaasti. Riskien hallinta ja tietosuojan parantaminen ovat olleet tärkeitä painopisteitä. Varhaiskasvatuksessa ja opetustoimessa varauduttiin valmistavan opetuksen lisäämiseen Ukrainan sotaa paenneiden ihmisten arkea helpottamaan. Hyvinvointialueiden synty aiheutti jonkin verran liikehdintää myös virkahenkilöstössä, ja viime vuonna Kotkaan rekrytoitiin uusia johtajia. TE-toiminnan siirtyminen vuonna 2025 kunnille on teettänyt työtä jo viime vuoden aikana. Valmistautuminen verkostomaiseen toimintatapaan vastuukuntana yhdessä Etelä-Kymenlaakson kuntien ja muiden toimijoiden kanssa vaati ja tulee vielä vaatimaan paljon suunnittelua ja valmistautumista. Vaikka työllisyys hiukan paranikin vuoden 2022 aikana, työttömyysaste Kotkassa on edelleen korkea. Työllisyyden parantaminen on ensiarvoisen tärkeää seudullamme. Haasteena on saada nuoret ja perheet pysymään seudullamme. Työvoimapula näkyy monilla aloilla ja yrityksissä. Oppisopimuskoulutus on lisääntynyt, mutta sitä voitaisiin käyttää vielä enemmän. Näin saataisiin täsmäkoulutettua henkilöstöä tarvittaviin tehtäviin. Kaupunkikin voisi tuoda enemmän esiin omaa vastuullisuuttaan opiskelijoiden työpaikkaohjaajana toimimisesta ja pohtia oppisopimuskoulutuksen laajempaa käyttöä. Kotkassa tehdään tärkeää työtä ilmasto-ohjelman toimeenpanossa. Se työ on kesken, mutta sitä voi seurata ilmastotoimien etenemistä ilmastovahtipalvelusta. Sieltä saa tietoa kaupungin energiatehokkuuden toimenpiteistä ja ilmastonmuutoksen vaikutuksesta ja sen hillinnästä. Tilinpäätöksestä löytyy tärkeitä tietoja lautakunnista ja niiden kehittämistyöstä. Positiivista on se, että asioita käsitellään ja kehitetään yhä enemmän yhteistyössä erilaisten verkostojen kanssa. Toiminta on ulospäin suuntautunutta ja monin osin osallisuutta enemmän mahdollistavaa. Kaupungin tytäryhtiöitä valvotaan konserniohjeen periaatteiden mukaisesti. Tytäryhtiöt hankkivat kaupungin suostumuksen merkittäviin yhtiön toiminnan muutoksiin.
Ja iloinen voi olla siitä, että kaupunkikonsernin tulos vuonna 2022 oli hyvä, ylijäämää syntyi lähes 6 miljoonaa euroa, ja koko kaupunkikonsernin taseeseen kertyneen ylijäämän määrä on vuoden 2022 tilinpäätöksen jälkeen noin 77 miljoonaa euroa. Kotkan kaupungin tytäryhtiöiden ja kuntayhtymien tavoitteiden toteutuminen vuodelta 2022 on tilinpäätöksen liitteenä. Sieltä löytyy niiden tavoitteiden toteutuminen selkeällä tavalla. Kotkan henkilöstökertomuksen ilmettä on uusittu. Se on entistä selkeämpi, asiat on sidottu hienosti kaupunkistrategian arvoihin ja tuotu rehellisesti esiin myös epäkohtia. Lähtökohta kaupungin henkilöstötoiminnassa on oikeudenmukaisuus, tasapuolisuus ja johdonmukaisuus toistensa kohtelussa, lähi-esihenkilötyössä, kaupungin ylimmän johdon ja poliittisten päättäjien sekä työntekijöiden toiminnassa, vastuullisuutta, muiden auttamista ja vastavuoroisuutta on korostettu. Työllistymistä on tuettu muun muassa nuorten kesätyöseteleiden ja palkkatuen kautta. On myös tuotu esiin, että työtä tehdään pienillä resursseilla ja kiire on näkynyt työhyvinvointikyselyiden tuloksissa. Resurssi- ja sijaispula sekä rekrytointien haasteet ovat tavoittaneet myös meidän kaupunkimme. Onneksi toimia niiden selättämiseksi tehdään. Tietotilinpäätös on entistä tärkeämpi osa tilinpäätöstä aikoina, jolloin on varauduttava tiedonhallintaan ja suojautumiseen, esimerkiksi kyberhyökkäysten torjuntaan. Tietotilinpäätöksen avulla tuodaan esiin kehittämiskohteita tiedonhallinnan, tietoturvan ja tietosuojan sekä niihin liittyvän riskienhallinnan toteuttamisessa. Tietotilinpäätös antaa hyvän kuvan toiminnan kiitettävästä kehittämisestä erilaisissa ryhmissä, joiden avulla johdetaan toimintaa sekä varmistetaan tietoturva-asioiden leviäminen koko kaupunkiorganisaatioon. Arkistointiasiat löytyvät myös tietotilinpäätöksestä. Arkistojen digitalisointi jatkuu, mutta huomion arvioista on se, että arkistotoimi tarvitsee uudet asianmukaiset ja riittävät tilat lähitulevaisuudessa. Arviointikertomus oli asiapitoisuudeltaan monipuolinen ja ajankohtainen. Toteutustapa toi selvästi esiin lautakuntien ja niiden alaisten toimintojen strategisten tavoitteiden toimenpiteet, mittarit, tavoitteet ja toteumat värikoodeineen. Moniin ajankohtaisiin asioihin oli kiinnitetty huomiota. Ja nyt sitten kiitos kaikille näiden kertomusten laatimiseen osallistuneille. Kiitos henkilöstölle työpanoksesta ja kehittämistyöstä. Kiitos sille koko verkostolle, jonka puitteissa kaupungin toimia ja tehtäviä on hoidettu. Kiitos Tiina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on kokoomuksen RKP:n ryhmäpuheenjohtaja Riina Brufors. Riina, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut kuulijat ja läsnäolijat. Tätä puhetta valmistellessa oli katsottava aina tuonne 1,5 vuoden taakse. Ja paljon on tapahtunut viime vuonna ja toki sen jälkeenkin. Hyvinvointialueiden rakentuminen, korona, sota, NATO-hakemus ja myöhemmin jäsenyys, inflaatio ja korkojen nousu, näin muutama asia mainitakseni. Edellisen vuoden tilinpäätös, tietotilinpäätös, henkilöstökertomus ja arviointikertomus ovat yksiä tärkeimmistä vuosittain kaupungin laatimista lakisääteisistä asiakirjoista, joissa vuoden mittaan tapahtuneet asiat ja tekemämme päätökset konkretisoituvat toteutuneiksi luvuiksi ja tehdyiksi havainnoiksi.
Vuoden 2022 tilinpäätös jää historiaan ollen viimeinen, jossa sote-palvelut ovat yhä osa kaupungin lakisääteisten palveluiden kokonaisuutta. Ja väestökehitysennusteita lukiessa on myös mahdollista, että käsittelyssä oleva tilinpäätös tulee olemaan Kotkan osalta toivottavasti vain toistaiseksi, mutta viimeinen, jossa väkiluku ylittää 50 000 asukkaan rajan. Isoja rakenteellisia, osin lainsäädännön tuomia muutoksia on siis meillä tapahtunut ja tulee jatkossakin tapahtumaan. Kuten kaikille on varmasti edellisen valtuuston kokouksen myötä tullut selväksi, tulevat vuodet näyttää taloudellisesti erittäin haastaville ja kaupungin on tehtävä myös itsenäisesti rakennemuutoksia taloutensa sopeuttamiseksi uusiin raameihin. Onneksemme vuosi 2022 oli tuloksen valossa ennakoitua parempi. Kaupungin 4,7 miljoonan euron alijäämää ei voida luonnollisesti pitää hyvänä tuloksena, mutta erityisesti Kymsoten aiheuttamassa valtavassa kustannuspaineessa oli perusteltua pelätä pahempaakin. Vuotta 2022 leimasi monella tapaa Ukrainan sota, joka sai alkunsa helmikuussa Venäjän brutaalista hyökkäyksestä. Ja tämä vaikutti kaupungin ja konserniyhtiöiden toimintaan monella tavalla. Muuttunut geopoliittinen tilanne heijasteli laajasti maailmanmarkkinoihin eikä tehnyt tuloksen tekemistä ainakaan yhtään helpommaksi tai ennustettavammaksi. Etenkin liikkeelle lähteneet turvapaikanhakijat, nousseet energiakustannukset, sanktiot, raaka-ainepula ja niiden entisestään kiihdyttämä inflaatio edellyttivät toimenpiteitä sekä heijastelivat eri tavoin koko kaupunkikonserniin. Viime vuoden tilinpäätöksestä voimme kuitenkin iloksemme lukea, että kaupunkikonsernissa tuloksentekohaaste korostui lähinnä Emossa, kun taas tytäryhtiöistä valtaosa teki voitollisen tilinpäätöksen. Voimme todeta, että konserni on tuloksentekokykynsä kuin myös kertyneen ylijäämänsä näkökulmasta hyvässä kunnossa. Parhaimmista tuloksista vastasi Kotkan Energia, joka pärjäsi erinomaisesti energiamarkkinoiden poikkeuksellisessa myllerryksessä, sekä Hamina-Kotka-satama, joka pystyi tekemään hienon tuloksen, vaikka Venäjälle asetetut kansainväliset sanktiot ja alkuvuoden lakot vaikuttivat sen toimintaan radikaalisti. Kaupunkikonserni on tehnyt tilinpäätöksessä esitetyllä tarkastelujaksolla ylijäämäisen tuloksen joka vuosi, ja kumulatiivinen ylijäämä on noussut jo 77,3 miljoonaan euroon. Kiitos tästä kuuluu luonnollisesti konserniyhtiöille, heidän johdolle ja työntekijöille. Henkilöstökertomuksesta saimme lukea, että toteutetussa työhyvinvointikyselyssä reilusta 1100 vastaajasta 80% suosittelisi nykyistä työpaikkaansa tuttavalleen. Ja myös muilta osin kyselyn tulokset olivat verrokkikuntiin nähden meillä hyvää keskitasoa. Tästä tuloksesta voimme olla erityisen iloisia, vaikka Kotkassakin esiintyy valtakunnallisesti tyypillisiä haasteita, esimerkiksi sijaisten saamisessa ja rekrytoinneissa. Näiden haasteiden taklaamiseen me tarvitsemme toimenpiteitä myös valtakunnan tasolta. Osaajapulan vallitessa Kotkan on pidettävä jatkossakin hyvää huolta hyvästä työnantaja-imagostaan sekä henkilöstöstään, joka luonnollisesti on meidän tärkein resurssimme. Tulevaisuudessa talouden tasapainottamistarpeet ja laskeva väestönennuste kuitenkin valitettavasti pakottavat meitä tarkastelemaan ennakoivasti kaupunkiorganisaatiomme kokoa, ja viittaan tässä esimerkiksi palveluverkkoselvityksen yhteydessä tehtyihin havaintoihin. Muut henkilöstöraportissa tehtävät nostot alkavat
ikäväkseni todeten olla jo vakioaiheita, eli sairaspoissaolojen ja työtapaturmien määrää on pystyttävä jatkossa laskemaan. Ja johtamisen on panostettava entistäkin voimakkaammin työhyvinvoinnin ja henkilöstön pysyvyyden sekä työpaikkojen houkuttelevuuden parantamiseksi. Odotamme näkevämme näissä parannusta seuraavassa raportissa. Kokoomus RKP-ryhmä myös toivoo, että jatkossa henkilöstöraportissa esitettäisiin enemmän dataa ja analyysejä henkilöstön vaihtuvuudesta. Päätöksentekijänä olisi erittäin tärkeää tietää tarkemmin henkilöstön vaihtuvuudesta, jotta sen juurisyihin pystyttäisiin puuttumaan ja arvioimaan täytettäväksi tulevien tehtävien tulevaisuutta. Ryhmämme antaa myös kiitoksensa tarkastuslautakunnalle sen laatimasta arviointikertomuksesta. Etenkin tässä värikoodattu strategisten tavoitteiden taulukko loi hyvän käsityksen saavutetuista onnistumisista ja kehittämisen paikoista. Onnistumisena nostan esimerkiksi sen, että Kotkassa yli 90% yli 3-vuotiaista lapsista osallistuu varhaiskasvatukseen. Epäonnistumisena voidaan taas pitää esimerkiksi sitä, että emme kyenneet nostamaan hankintojen, toimittajien ja kilpailutusten paikallisuusastetta yli 50%. Kaikkiaan liitteessä on näin 130 saraketta, joista noin puolet ovat väriltään punaisia ja puolet väriltään vihreitä. Ja näiden lisäksi on 27 keltaista riviä ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja hyvin myös minun ajatuksiani tästä tuloksesta kuvasi omassa puheenvuorossa. Voidaan siis sanoa, että työ strategisten tavoitteiden parantamiseksi ja paremmin saavutettaviksi on työ, jota pitää jatkossakin jatkaa. Ja vaikka muutamien edellisten valtuuston kokousten sävy ja tulevaisuuden näkymät ovat jokseenkin synkähköt, haluan muistuttaa, että haasteista huolimatta meidän on rakennettava ja kehitettävä rohkeasti uutta, eikä jäätävä surkuttelemaan kohtaloamme laskevine valtionosuuksineen ja väestöennusteineen. Tyhjän saa kyllä pyytämättäkin, mutta aktiivisilla toimenpiteillä pystymme parantamaan kaupungin elinvoimaa ja sen kautta pitämään paremmin huolta meillä täällä jo olevista ja houkuttelemaan myös niitä uusia tulijoita. Kotka on hyvä paikka asua, elää ja yrittää ja tulee varmasti myös pysymään sellaisena, kun teemme oikeita ja vastuullisia päätöksiä. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä antaa kiitoksensa kaikille asianosaisille viime vuodesta. Ryhmämme hyväksyy vuoden 2022 tilinpäätöksen ja puoltaa vastuuvapauden myöntämistä kaupungin hallinto- ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 2022. Kiitos ja hyvää kesää kaikille. Kiitos Riina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro, perussuomalaisten Samuli Sipakov. Ole hyvä, Samuli. Kiitos puheenjohtaja. Ihan alkuun pitää mainita, että perussuomalaisten valtuustoryhmä tietenkin hyväksyy tilinpäätöksen, tietotilinpäätöksen, arviointikertomuksen ja henkilöstökertomuksen. Pyydämme silti korjaamaan kokouspöytäkirjaan oikeat päivämäärät, jotka viittaavat tähän kokoukseen, ei 29.5. kokoukseen. Ainakin tilinpäätöksessä sekä henkilöstökertomuksessa on päivämäärät unohdettu korjata, ainakin viimeisessä versiossa, mitä minä luin. No, valtuuston puheenjohtajan pyynnöstä perussuomalaisilla ei ole mitään ryhmäpuhetta, vaan meillä on muutamia nostoja näistä edellä mainituista. Ensimmäinen tuohon Kotkan kaupungin kokonaisväkimäärään, joka oli viime vuoden vaihteessa reilut 50 600 henkilöä siis. No, valtuutettujen lukumäärästä päättää valtuusto kuntalain mukaan.
Valtuutettuja valitaan pariton lukumäärä kunnan asukasluvun perusteella. Eli kun kunnan asukasluku on 20 001–50 000 henkilöä, niin valtuutettuja tulee olla kuntalain mukaan vähintään 43. Tässäkin olisi yksi säästökohde. Seuraavalla valtuustokaudella, kun Kotkan asukasluku todennäköisesti alittaa sen 50 000 asukkaan rajan jo mahdollisesti ensi vuonna. No sitten tähän pieni vastakaiku. Eli tulevien investointien määrä, perusteet sekä mitoitus ja monikäyttöisyys on arvioitava huolella. Vertailukohtana voisi ottaa vaikka kaupunkistrategian. Olemme siinä asettaneet tavoitteeksi sen, että Kotkan kaupungin väkiluku pysyy samana. Tehtävämme on toteuttaa tavoitteitamme, ei konsulttien tutkimuksia, joissa povataan pahinta. Kaikki strategiat ovat turhia, joita teemme, jos emme toimi niiden tavoitteiden mukaan. No sitten tilinpäätöksestä toinen nosto. Pitkä riita Vellamon kattokorjauksista sai viime syksynä päätöksen Kymenlaakson käräjäoikeudelta. Sen pohjalta saatiin valmisteltua sovinto YJT Oyj:n kanssa, jossa Kotkan kaupungille maksetaan 735 000 euroa. Sehän on hyvä. Kerrankin kaupunki on saamapuolella eikä joudu maksamaan, mihin yleensä olemme tottuneet. No sitten kolmas nosto tilinpäätöksestä. Kaupungin kassan riittävyys oli vuonna 2018 68 päivää. Vuonna 2021 30 päivää ja viime vuonna eli vuonna 2022 ainoastaan 3 päivää. Pudotus on siis huima, eli minun laskuopin ja älykkyysosamäärän mukaan noin 27 päivää. Eli jos tänään Kotkan kaupungin rahaliikenne pysähtyisi, niin kaupunki pystyisi toimimaan 3 vuorokautta ilman uutta lainaa tai muuta sellaista. No tuo kyseinen tunnusluku on periaatteessa luku, mikä rahoituslaskelmasta näin kertoo. Tosiaalisesti Kotkan konsernitilin tarkoittaa käytännössä sitä, että hyödynnämme yhtiöiden kassoja. Sitten mennään henkilöstökertomukseen. No yksi isommista tulevien vuosien haasteistahan on se, että nämä työttömyyspalvelut, eli TE-keskuksen palvelut, siirtyy kuntien vastuulle. No tähän liittyen niin Kotkan kaupungilta siirtyi Kymenlaakson hyvinvointialueelle reilu 300 työntekijää, mukaan lukien Kymenlaakson pelastuslaitos. Siirto sujui teknisesti hyvin. Ajatelkaa, että Kymenlaakson hyvinvointialue saa tietää oman tämän vuoden rahoituksensa vasta loka-marraskuun vaihteessa. Se tuntuu aika erikoiselta. No sitten esimiesten ja vastuualuejohtajien työmäärästä ja sen lisääntymisestä. Se aiheutti huolta heidän työhyvinvoinnistaan. Esimerkkinä voin mainita, kun toimialajohtaja vastaa Sipakoffin sähköpostiin kello 22 jälkeen viikolla. Se ei ole kenenkään etu, paitsi tietysti minun, kun hän vastasi. Työntekijöiden keski-iästä sen verran, että liikuntapalveluiden yksikön keski-ikä on noin 34 vuotta. Nuorisotyön yksikön noin 40 vuotta, mutta muiden vastuualueiden työntekijöiden keski-ikä on huomattavasti korkeampi, noin 50–60 vuotta. Tulevien vuosien aikana kaupungin työntekijöitä eläköityy yhä kiihtyvään tahtiin. Esimerkiksi vuonna 2025 noin 70 henkilöä, ainakin laskelman mukaan. No sitten palkattomista vapaista. Niitä pidettiin viime vuonna reilut 250 000, siis sen edestä. Sen verran siis säästyi kaupungin rahoja. Se oli enemmän kuin koskaan ennen. No avoimista työpaikoista sen verran, että Kotkan kaupungilla oli vuonna 2021 avoimia työpaikkoja 322. Niihin tuli hakemuksia yhteensä 2334. Ihan vain tiedoksi heille, jotka vetovat työvoimapulaa ja sitä kautta työperäisen maahanmuuttoon. No työtapaturmista, siitä äsken mainittiin, mutta työtapaturmien lukumäärä on pysynyt likimain samalla tasolla viimeiset 4 vuotta, pois lukien koronavuosi 2020, jolloin työtapaturmia oli vähiten, tietysti kun tehtiin etätöitä. No arviointikertomuksesta meinasin ensin sanoa muutaman sanan, mutta en sanokaan, koska edelliset ryhmät ovat kehuneet tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Van der Stenia ihan liikaa. Ajattelin olla sanomatta sitä yhtään mitään, koska Steni muuten ylpistyy liikaa kesäksi. Eli siitä en puhu mitään. Kiitos, se oli hyvin laadittu. Minä jopa luin sen. Tai ainakin oli lukevina, niin en ymmärtänyt siitä kyllä mitään.
Tietotilinpäätöksestä sen verran, että perussuomalaisille heräsi yksi oleellinen asia tuosta tietotilinpäätöksestä, nimittäin tämä kaupungin arkiston tilakysymys. Sehän on noussut taas esille tai on ollut esillä pitkän aikaa. Perussuomalaiset lähtevät siitä, ettei ole järkeä rakentaa yhtään uutta seinää tällaisessa taloudellisessa tilanteessa, pois lukien tietysti koulut ja päiväkodit, vaan etsiä kaupungin oma toimiva tila tai peruskorjata kaupungin omistama tila toimivaksi. Kaupungilla kyllä on tiloja muitakin kuin homekouluja. Kiitoksia ja hyvää kesää. Kiitos Samuli. Seuraava ryhmäpuheenvuoro. Vasemmistoliiton puheenjohtaja Antti Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. No niin, kiitos puheenjohtaja. Välkyttää valo tässä sillä tavalla. Epäilin hetken, että onko mikki päällä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki kotkalaiset. Olen nyt muutaman kerran ollut pitämässä tilinpäätöksen aikana ryhmäpuheenvuoroa tässä ja semmoinen toistuva trendi on se, että aina on tilinpäätös ollut myönteisempi kuin mitä oli odotettu, joka on sinänsä positiivinen uutinen, että ainakaan tässä kaupungissa ei talousarvioita tehdä liian ylioptimistisesti. Että joku voisi ehkä jo sanoa, että jopa liian varovaisesti arvioidaan, jos aina tilinpäätökset on parempia kuin oli ennakoitu. Mutta yksi ehkä sellainen positiivinen asia, tai se nyt on taas mistä näkökulmasta katsoo, mutta on se, että on myös viimeinen tilinpäätös, missä meillä on Kymsote koko komeudessaan tai koko kauheudessaan mukana. Että jos ajattelee, että silloin 21 joulukuussa, kun Kymsoten talousarvio tehtiin, niin sitä sitten tämän 22 vuoden aikana tarkennettiin 3 kertaa uusiksi. Ja lopputulos oli esimerkiksi toimintakulujen osalta se, että 46 miljoonaa euroa heikompi oli lopputulos kuin mitä oli alun perin arvioitu. Niin jos sitä taustaa vasten ajattelee, että Kotkassa kuitenkin saatiin ennakoitua parempi tulos, ja siis se ennakointi oli tehty silloin, kun Kymsotella oli 46 miljoonaa vähemmän toimintakuluja heidän arviossaan, niin tätä voi pitää kyllä ihan siis suorastaan loistavana tuloksena viime vuotta Kotkan kaupungin osalta. Nyt toivottavasti ainakin sitten se ennustaminen tulee helpommaksi, kun ei tarvitse Kymsoten kuluja suoraan Kotkan talousarvioissa ja tilinpäätöksissä käsitellä. Se, mikä tässä on jo edellisetkin nostanut esiin, että meillä on Kotkassa tosi vahva konserni, ja jos katsoo meidän merkittävimpiä konserniyhtiöitä, niin vuosikausia itse asiassa jo he on tehneet varsin positiivisia tuloksia. Ja meillähän ei, jos koko konsernina katsotaan, niin tilinpäätöskään ei suinkaan olisi negatiivinen, niin kuin se on Emon osalta. Ja kaupungin johtaja tuossa tilinpäätöksen esipuheessa vähän peräänkuuluttikin sitä, että jatkossa kun näitä jo edellä mainittuja vaikeita ja haastavia vuosia on tulossa, niin konserninkin on ehkä aiempaa enemmän osallistuttava näihin talkoisiin. Ja myöskin meidän on, niin kuin kaupunginjohtaja totesi, etsittävä niitä luovia ratkaisuja tässä meidän konsernirakenteessa. Itse näen niin, että ne konserniyhtiötkin on kuitenkin ihan osa tätä samaa kaupunkia kuin me kaikki kotkalaiset ja kuntalaiset täällä. Ja toisaalta meidänkin panos on osittain selittämässä sitä, miksi konserniyhtiöillä menee hyvin, että se kaikki ei tule ulkoa, niin kyllä tässä peräänkuuluttaisin sellaista yhteisvastuullisuutta enemmän myöskin koko meidän konsernilta. Eikä ole aina sitten vaan niin, että emo, joka joutuu hoitamaan kaikki ne sellaiset palvelut ja tehtävät, joita ei ole helppo tuotteistaa ja joilla voittoja tahkotaan, niin he sitten joutuu vaan maksumiehiksi, ja toisaalta sitten ne palvelut ja tehtävät, joita voidaan tuotteistaa, niin niillä tehdään sitten tulosta, ja se ei sitten valuisikaan riittävissä määrin tänne emolle. Että yhteisvastuuta lisää. Tuosta arviointikertomuksesta, joka oli erinomaisesti laadittu, ja en toista tarkastuslautakunnan puheenjohtajan sanoja, mutta pari asiaa sieltä, että itseäni pisti silmään se oikeastaan läpi koko konsernin oleva
huomio, että meidän hankintojen paikallisuusaste on aika hyvinkin alhainen, joissain yhtiöissä ihan muutamia prosentteja, ja kuitenkin jäädään niin kuin puoleen väliin siitä, mitä me ollaan tavoiteltu strategiassa paikallisuusasteeksi. Ja siihen sitten taas peräänkuulutan sitä, että lyödään kaikki luovat päät yhteen, että miten me saataisiin sitä hankintojen paikallisuusastetta kasvatettua, koska se on ihan selvä, että jos ne eurot jää tänne paikallisille yrityksille, niin se sitten viime kädessä hyödyntää ihan koko Kotkan konsernia ja jokaista kuntalaistakin. Sitten toinen siellä oli, minkä tarkastuslautakunnan puheenjohtaja myös mainitsi, tämän äänestysprosentin, niin se on todella huolestuttavan alhainen. Semminkin kun ajattelee, meillä on tämmöinen pitkä jo vuosikymmeniä kestävä kehitys ollut taustalla, jossa periaatteessa demokratiaa on koko ajan pikkuhiljaa kavennettu. Se ei välttämättä ole pelkästään huono asia, se voi olla jonkun mielestä hyvä asiakin, mutta jos nyt esimerkkejä, että presidentin valtaoikeuksia on kavennettu, Suomi on liittynyt Euroopan unioniin, valtio on myynyt omaisuuttaan, kunnat on myyneet omaisuuttaan, kunnat on yhtiöittänyt, kunnat on ulkoistanut, kaikki nämä nyt hyvinvointialueuudistus on vienyt meiltä kansanvalitsimilta päättäjiltä valtaa pois. Kuntien määrä on vähentynyt. Eli periaatteessa nykyään huomattavasti pienempi porukka vastaa itse asiassa pienemmästä määrästä asioita, jotka siis on demokraattisesti valittuja. Ja nyt jos samalla sitten vielä äänestysprosentti jatkuvasti laskee, niin meidän demokratia alkaa olla aika paljon ohuempi kuin mitä se oli, sanotaan nyt vaikka 25 vuotta sitten. Jolloin siitä pitäisi olla todella huolissaan, että miten me saadaan se äänestysprosentti kasvuun. Ei varmaan mitään viisasten kiveä ole tarjolla, että siihen tarvitaan monia tekoja. Lopuksi vielä tuosta henkilöstökertomuksesta, että siellä taas näyttäytyy ehkä huolestuttavana sairaspoissaolojen kasvu, mutta siinä voi nähdä sellaisen pienen hopeareunuksen, että se sairaspoissaolojen kasvu selittynee kaiketi lähes täysin nyt näillä koronapoissaoloilla, että silti meidän niin kuin henkilöstön hyvinvointi kai on ainakin säilynyt suurin piirtein ennallaan ja sairaspoissaoloja ei sillä absoluuttisesti ole tullut lisää, vaan että se johtuu vain tästä pandemiasta. Et nyt sitten oikeastaan ehkä seuraava tai pikemminkin sitä seuraava tilinpäätös sitten ja henkilöstökertomus osoittaa sen ihan todellisen tason, että onko tässä sairauspoissaoloissa tapahtunut minkälaista muutosta. Mutta en höpise enempää, myös Vasemmistoliiton valtuustoryhmä tietysti ensiksi haluaa kiittää kaikkia tilinpäätösasiakirjojen laatijoita. Myös esitämme niiden asiakirjojen hyväksymistä ja puollamme vastuuvapauden myöntämistä kaikille asianosaisille. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava ryhmäpuheenvuoro Vihreiden ryhmäpuheenjohtaja Tommi Iivonen. Tommi, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, rakkaat valtuutetut ja asianosaiset. Nyt käsiteltävät tilinpäätökset ja kertomukset ovat toivottavasti lajissaan viimeisiä. Siis sellaisia, joihin koronapandemia vielä löi omanlaisen leimansa. Ja kylläpä sitä taisi vielä Kymsotekin melkoisesti sotkea. Mutta toivottavasti palataan entiseen, jolloin näistäkin tulee jo helpommin arvioitavia jo ennakkoon. Vihreä valtuustoryhmä haluaa erityisesti kiittää tarkastuslautakuntaa arviointikertomuksesta, jossa lautakunta on tehnyt mielestämme hyviä poimintoja taloustilanteesta, investoinneista ja oppimisen osaamisalueista. Paketissa oli ihan mukavaakin luettavaa. Muun muassa opetustoimen strateginen ja laadullinen tavoite vakituisten tehtävien täytöstä muodollisesti kelpoisella henkilöstöllä on toteutunut hyvin. Kelpoisen henkilöstön osuus vakinaisissa opetustehtävissä on ansiokkaasti 97,18%.
Henkilöstön koulutukset näyttävät kasautuvan henkilöstötasolle, mutta esimerkiksi tilinpäätöksestä ei selviä, jalkautuvatko koulutuksiin osallistuneet henkilöt uutta osaamista henkilöstön pariin ja miten koulutus jakautuu, jakautuuko se tasapuolisesti opetustoimen henkilöstön kesken. Näiden poikkeusaikojen vaikutukset näkyy meidän lasten ja nuorten psyykkisten ongelmien kasvussa. Lasten ja nuorten hyvinvointia koskien opetustoimi on onneksi kouluttanut henkilöstöä, vahvistanut tukea eri osa-alueilla sekä tehnyt suunnitelmallista kehittämistyötä paikallisesti ja seudullisesti yhteistyössä lasten ja lapsiperheiden kanssa. Vaikka oppilasmäärät ovat olleet jatkuvassa laskussa, niin varsinkin perusopetuksessa tarvittavan henkilöstön ja erityisopetustuntien määrät on kuitenkin jatkuvassa kasvussa. Myös tehostetun tuen oppilaiden määrä on moninkertaistunut vuoteen 2019 verrattuna. Erityisen tuen ja tehostetun tuen oppilaita on Kotkassa jo yli 29% kaikista oppilaista, kun koko maassa vastaava luku on huomattavasti alhaisempi, eli 22,9. Eli se ei ole vain muutama harva lapsi, joka meillä voi huonosti, vaan aika iso osa. Tässä yhteydessä vihreä valtuustoryhmä haluukin taas kerran muistuttaa, että meillä nuoriso todellakaan ei voi hyvin. Ja taas on vaarana, että investointikiimassamme rakennamme liian isot seinät. Karhulan kouluun esimerkiksi, ja sitten ollaan kohta taas nipistämässä sieltä seinien sisältä. Ei mennä siihen. Parantamisen varaa tilinpäätöksessä tietysti on useammassakin kohdassa ja varsinkin siinä paikallisessa hankinnassa, mistä tässä on jo sanottukin. Mutta siitäkin huolimatta vihreä valtuustoryhmä kuitenkin omalta osaltaan hyväksyy tilinpäätöksen, tilintarkastuskertomuksen ja arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen ja henkilöstökertomuksen ja puoltaa vastuuvapautta. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava ryhmäpuheenvuoro KD:n Mikko Almgren. Ole hyvä Mikko. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja kaikki tätä kokousta seuraavat. Ja tosiaan kiitokset tarkastuslautakunnan hyvästä ja perusteellisesta työstä. Ei puheenvuorosi ollut lainkaan liian pitkä, sehän ei ollut ryhmäpuheenvuoro. Kiitos siitä. Tilinpäätösasiakirjoja lukiessa nousevat sieltä meille hyvin tutut teemat, kuten Kotkan kokonaisväkimäärä 50 640 henkilöä, vähenevä. Kuolleisuus ylitti syntyvyyden. Työttömyysaste tällä kertaa 13,1%, hieman parempi. Myönteistä on, että tämä kasvatti kunnallisverokertymää, kuten olemme täällä kuulleet. Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen alueen kunnista Kotkassa on edelleen korkein työttömyysaste. Työn kohtaanto-ongelmat näyttäytyvät vahvasti myös osassa kaupunkikonserniyhtiötä. Uudemmat valtakunnalliset ongelmat, kuten energian ja sähköenergian hinta sekä korkojen nousu, vaikuttavat myös ja ovat vaikuttaneet kaupungin talouteen. Kymsoten toteumalaskutus viime vuodelta kasvoi edellisvuodesta Kotkan osalta noin 23 miljoonalla eurolla. Toimintakulut kasvoivat vuoteen 2021 verrattuna peräti 26,3 miljoonaa. Talousarvioon verrattuna toimintakulut olivat noin 17,4 miljoonaa euroa ennakoitua korkeammat. Suurin yksittäinen selittävä tekijä tälle kasvulle, kuten olemme kuulleet, oli sosiaali- ja terveyspalveluiden laskutus. Myös hyvinvointialue, kuten kaupunki, tarvitsisi jatkuvasti lisää valtion rahoitusta, jotta hyvinvointi myös Kotkassa voidaan turvata entisen tasoisena. Valtionavustukset näyttävät kuitenkin heikkenevän
kuntien myös Kotkan osalta rajusti lähivuosina. Jää nähtäväksi. Valtuustona teimme toukokuun lopussa, nyt tämän toukokuun lopussa, niitä leikkauksia 5,5 miljoonaan, meni vähän liikaa, 5,5 miljoonaa verran koskien tätä vuotta. Ja tiedämme, että Kotkan kaupungin talousnäkymät vuosille 24-25 ovat silti erittäin vaikeat ja haasteelliset. No myönteistä viime vuodessa oli valtionosuuksien kasvu 5,9 miljoonalla euroa ja huomattava verotulojen kasvu. Itse sain sellaisen luvun kuin 8,4, mutta me voidaan Tiina Montosen kanssa tarkistaa, että kumpa se nyt oli sitten. Tilikauden alijäämä on todettu täällä moneen kertaan 4,7 miljoonaa. Toiminta- ja vuosikatteen luvut kertovat selkeästi, että kaupungin investointitaso tulee pitää lähivuosina erittäin maltillisena. No mitäs muuta vielä? Erittäin merkittävä asia, tosiaan täällä kuultu työllisyyspalveluiden TE-palvelut järjestäminen siirtyy kuntien vastuulle vuoden 2025 alusta lukien. Ja kuten kuulimme, Kotkalla on siinä merkittävä osa. Positiivista on muun muassa, että uusia yrityksiä syntyi nettomääräisesti, siis todellinen, mikä säilyy, se on 178 enemmän. Cursor Oyn tietojen mukaan seudulle sijoittui myös 5 sellaista Investin yritystä, jotka ovat tulleet seudulle toisaalta ja joiden sijoittumisessa tänne kehitysyhtiö on ollut mukana. Kiitos Cursorille tästä. Akkuteollisuuteen liittyvät hankkeet on saaneet valtakunnallistakin julkisuutta, vaikkakaan niistä ei vielä ole varsinaisia investointipäätöksiä tehty. Tilikauden tulos osoittaa, että konsernimme on hyvässä kunnossa, kuten olemme kuulleet. Ja nyt suora lainaus, tämä on niin hyvä. Allekirjoitamme seuraavan siis. Koska kaupungilla itsellään tulee lähivuosina olemaan haasteita talouden kanssa, on tuleviin taloustalkoisiin syytä ottaa mukaan koko konserni ja taloutta pitää entistä enemmän katsoa konsernikokonaisuutta silmällä pitäen. Samassa yhteydessä on hyvä pohtia konsernikokonaisuuden tarkoituksenmukaisuutta. Olisiko tässä mahdollisuus uudenlaiseen luovuuteen? No mielestämme uudenlainen luovuus voisi tarkoittaa, että Kotka-konserniin kuuluvat tuottavat tytäryhteisöt niitä tulisi tarkastella jatkossa niin, että tuloutus niistä kaupungille olisi oikeassa suhteessa niiden tuottamiin voittoihin. Sieltä täytyy ottaa vähän enemmän, kuten olemme kuulleet täällä muissakin puheenvuoroissa. Kaupunkistrategiasta nostan yhden kohdan esimerkiksi. Siellä on Kotkaan yrityksiä yhdistävä, yrittäjyyttä edistävä kaupunki, johon syntyy lisää työpaikkoja. Mutta tavoite on, työssäkäyvien määrä ei laske ja on vertailukaupunkien tasolla. Sieltä voitte tarkistaa, mitä ne muutama vertailukaupunki oli. Tässä tavoitetaso tulisi mielestämme jatkossa muotoilla korkeammaksi. Tarvitsemme realistista kunnianhimoa ja myös sitä kuuluisaa riskinottoa. Että ei niin kuin dissata itseämme ja ajatella, että kaikki menee vaan siihen puolustusasemien ylläpitoon. Koko henkilöstön hyvinvoinnista ja jaksamisesta on huolehdittava edelleen ja entistä paremmin. Henkilöstöjohtaja onkin todennut, että työntekijöillä ei ole tarpeeksi aikaa saada töitään tehdyksi. Resurssipula, sijaispula, rekrytointien haasteet, ne olivat arkipäivää. On hyvä, että tämä nousi esille myös työhyvinvointikyselyssä, joka on kyllä sinänsä erittäin myönteistä luettavaa. Henkilöstöohjelmamme työnantajan lupaus vaatii kaikilta osapuolilta vastaantuloa, ja siitä on syytä nostaa vielä esiin oikeudenmukaisuus, tasapuolisuus ja johdonmukaisuus toistemme kohtelussa. Ja nyt tulee hieno meitäkin koskettava sieltä suoraan niin lähiesihenkilötyössä kuin kaupungin ylimmän johdon ja meidän poliittisten päättäjien sekä työntekijöiden kohdalla. Tähän voi ehkä sitten sanoa tämän sloganin reiluus, rakkaus ja rohkeus. Pitäkäämme huolta toisistamme. Se on kaikkien etu. Henkilökunnan työhyvinvoinnissa terveysliikunnan merkitystä ei voi liikaa korostaa. Vihreiden valtuutettu Tommi Iivonen puhui nuorten psyykkisestä hyvinvoinnista, niin pitää nyt nostaa tämä terveysliikunta myös tapetille ja ihan meille kaikille. Sairauspoissaolojen kasvulle löytyy todella luonnollinen syy, eli korona.
Valtakunnan hallitusneuvottelut ovat käynnissä, kuten tiedämme, ja Suomen vaikeassa ja useamman vuoden perspektiivistä katsottuna yhä vaikeammaksi käyvässä taloustilanteessa tulemme seuraamaan tiiviisti julkisen talouden tasapainottamista ja uuden hallituksemme, mikäli se nyt pian syntyy, linjauksia. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä esittää vuoden 2022 tilinpäätöskokonaisuuden hyväksymistä. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro, keskustan Riitta Klemola. Riitta, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja asian seuraajat. Edellisessä valtuuston kokouksessa olemme jo reagoineet konkreettisesti tilinpäätös- ja seuraavien vuosien alijäämänäkymiin useiden miljoonien säästöillä sekä ottaneet siis ensiaskeleet tähän suuntaan. Sama kehityshän tulee jatkumaan todennäköisesti, paitsi toivottavasti ei juustohöyläyksenä. Tähän uuteen tilanteeseen on vaan pakko sopeutua. Elämme suuresti muuttuneessa toimintaympäristössä ja olemme aivan oikein antaneet pienen symbolisen 50 000 euron avun Ukrainalle viime vuonna, mutta sodan seuraukset tuskin ovat ehtineet konkretisoitua meille suuressa mitassa vielä. Satsaamme kyberturvallisuuteen ja kriisivalmiuteen, mikä on tietenkin välttämätöntä. Raja on sulkeutunut, rajaliikenne hiipunut, venäläiset ostosmatkailijat ja turistit ovat kadonneet. Odotettu akkuteollisuus on viivästynyt, hotellioperaattoria emme ole saaneet, emmekä ole enää se kätevä linkki Venäjälle. Logistiset yhteydet ovat muuttuneet ja meidän pitäisi päästä mukaan tällaisiin itäisen Suomen tuleviin, itäistä Suomea tukeviin erityistalousjärjestelyihin, mitä toivottavasti saadaan tulevaisuudessa. Kaupunkistrategia päivitettiin viime vuonna, mutta riittääkö se valtuustokaudelle, jos väkiluku alenee ennakoitua nopeammin? Se tulee vaikuttamaan henkilöstön määräänkin ja pitäisi ainakin vaikuttaa näiden soten tuoman muutosten myötä muutenkin. Lapsiperheet ja perheestä haaveilevat perustavat kodin sinne, missä lasten on hyvä olla. Töissä voidaan käydä kaukanakin, mutta elämän pitää olla lähellä. Koulujen ja päiväkotien pitää olla kohtuullisen lähellä ja niiden pitää olla kunnossa kaikin puolin. Ponnisteltaessa uusien työpaikkojen eteen pidetään huolta, että ihmiset haluavat kutsua Kotkaa kodiksi. Se kotikuntahan verorahatkin meille tuo. Toisaalta monet yrityksemme ja sote-palvelumme potevat työvoimapulaa. Voisimmeko tehdä jotain enemmän tätä helpottamaan? Voisiko esimerkiksi tämmöinen asia kuin kielitaitovaatimukset ja niissä joustaminen, jotta englannilla pärjätään aikaisemmassa vaiheessa, kun suomen kieli sitten vähitellen karttuisi. Vaikka voisimme olla koko konsernin tulokseen tyytyväisiä, niin osaan sen yrityksistä kohdistuu kritiikkiä aivan perustellusti jo alusta alkaen. Jos aletaan toteuttaa kaupunginjohtajan mainitsemaa uutta luovuutta konserniyhtiön rakenteessa, niin lypsävistä leimistään ei kannata luopua, sitä on harjoitettu täällä joskus. Ja tämmöisiä liikaa syöviä ei kuitenkaan kukaan huoli. Eli siis siinä haastetta riittää, millä areena täytetään. Mutta tämä konserni yhtiöiden osallistuminen taloustalkoisiin on vakavasti harkittava asia ja varmaan
varmaan ehkä joudutaan siihen turvautumaan. No kuitenkin, niin siis Kotkahan on hieno kaupunki ja satamaan investoiminen kiinnostaa. Täällä on näitä vetytaloushankkeita suunnitteilla. Sunilan tehdas ja Kotkamis laajentavat. Ja no tuoko sitten NATO jotain tullessaan? Korkeakoulukeskusta niin on syytä pitää esillä, koska sitä ei ole kuopattu. Suljetun rajankin kanssa on eletty ennenkin. Ja täällähän suurelta osin eletään edelleen teollisuudesta ja merestä. Et ponnistellaan, jotta saataisiin uutta teollisuutta, vaikka nyt tuntuu vähän niin kuin tämmöistä vastahankaa olevan. Pidetään huolta tietysti valtakunnallisesti, että meillä on ajantasainen vesiensuojelulainsäädäntö, mutta sirkushuvia vain kohtuudella. Strategian, visioiden ja unelmienkin, joilla kaupunkia kehitetään, niin täytyy olla meidän kokoisia, meidän mittakaavan keskikokoiseen kaupunkiin tehtyjä. Emme ole enää niiden suurimpien joukossa. Ja ne täytyy kehittää koko kaupunkia huomioiden, keskittyä enemmän perusasioihin, jalat maassa ja taloustasapainossa. Keskustan valtuustoryhmä hyväksyi tilinpäätöksen, tietotilinpäätöksen, henkilöstö- ja arviointikertomuksen ja puoltaa vastuuvapauden myöntämistä asianosaisille. Kiitos hyvästä yhteistyöstä tänä valtuustovuotena. Kiitos Riitta. Nyt on ryhmäpuheenvuorot pidetty ja avaan yleiskeskustelun pykälien 61, 62, 63 ja 64 osalta. Valtuutettu Pirinen, Riku, ole hyvä. Kiitoksia hyvistä ryhmäpuheenvuoroista. Tuossa muutama asia kävi mietityttämään ehkä näin. Erityisesti perussuomalaisilla oli tästä kassapäivistä, että se on laskenut 3. Sehän on kyllä ihan laskennallisesti näin, mutta sitten kun miettii sitä aikajännettä 18 vuoden 68 päivästä, niin siellä taitaa olla ne sähkömiljoonat tullut kaupungin kassaan, jonka jälkeen ne on sijoitettu. Ja niitä on satamalla, energialla ja sitten tuolla Jukin kautta viety eteenpäin ja tavallaan se on olemassa, mutta ne ei tämän laskelmissa näy kassassa rahana. Ja saadaan korkoa ainakin sataman ja energianlainoista ja sitten ne tuottaa meille takaisinpäin. Mutta että ponnisteluthan tietysti tässä ajassa täytyy tehdä, jolloin hinnat nousee ja viime vuotta rasittaa erityisesti sitten Kymsoten alijäämä, joka taas sitten ehkä näkyy vuoden 2020 kaupungin tuloksessa, jolloin saatiin hyviä korona-avustuksia, niin nyt niitä tuossa vuodenvaihteessa on pitää maksaa ja se on painanut sitten selvällä rahalla kassasta pois sinne Kymsoten ja hyvinvointialueen suuntaan, niin sekin vaikuttaa varmasti noihin päiviin. Sitten toinen asia. Tarkastuslautakunta on tehnyt hyvän arviointikertomuksen ja joutunut käyttämään siihen paljon aikaa. Sitten kun joitain puheenvuoroja tuolla taustalla kaupungilla käy, niin välillä miettii, että onko lautakunnalla riittävästi resurssia hoitaa sitä tärkeää tehtävää, työpanoksen ja sen toimintatavan kehittämisen. Oliko siellä 17 kokousta joutunut viime vuonna pitämään, niin sitä ehkä kannattaa miettiä, että löytyykö toisenlaisia mallia. Tämä meidän konserni on niin iso, että se mitä tulevaisuudet hakisi, en tiedä, Almgreni peilaili, että konserni voisi tehdä uuden malliseksi, mutta ehkä tämä meidän koko hallinto voisi hoitaa Etelä-Kymenlaakson kaikki systeemit suurin piirtein samoin voimavaroin ja tehdä sillä puolella, saada liikkeitä aikaiseksi.
tulevaisuudessa. Kiitoksia. Kiitos Riku. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Minun kommenttini koskee tietotilin päätöstä, joka oli todella kattava ja monipuolinen, mutta yhden asian haluaisin nostaa sieltä keskusteluun. Siellä oli toimenpiteitä palvelun estohyökkäyksiin, mutta koska tämä on sellainen dokumentti, jota kuntalaisetkin näkee, ja toki niin kuin meille valtuutetuillekin olisi hyvä niin kuin tietää, että mitä se palvelunestohyökkäys tarkoittaa, miten se näyttäytyy meidän kuntalaisten arjessa. Esimerkiksi, ettei heidän tarvitse miettiä sitä, että miksi vaikka ei pääse johonkin kaupungin palveluihin, jos siinä dokumentissa kerrottaisiin, että tämmöisiä mahdollisia ongelmia saattaa syntyä. Saamani tiedon mukaan niin päivittäin Suomessa tällä hetkellä tapahtuu noin 50 000 palvelunestohyökkäystä, joka tarkoittaa, että vaikka meillä olisi minkälaiset suojaukset, niin niitä aina silloin tällöin pääsee läpi. Siksi ajattelin, että ehkä ensi vuonna meidän tässä tietotilinpäätöksessä niin jollain tavalla avattaisiin myös tätä palvelunestohyökkäysmallia. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos näistä ryhmäpuheenvuoroista. Muutama asia jäi vähän pyörimään tuonne ajatuksiin. Antti, Mikko ja Riitta puhu, että ehkä tulevaisuudessa meidän pitäisi noihin tyttärien rahapusseihin mennä enemmän ja saada emolle enemmän rahaa. Ja eihän meillä oikeastaan loppujen lopuksi ole siellä kuin 2 kruununjalokiveä, energia ja satama. Ja ennen kuin niiden pusseille mennään, mikä olisi kyllä aika houkuttelevaa, niin pitää aina miettiä, että esimerkiksi satama, se ei ole se tulos, minkä se tekee. Se on 60-40 Haminankaan yhdessä. Että se ei ole välttämättä aina niin helppoa ottaa sieltä sitä rahaa ulos. Sitten toinen asia on, satama joutuu jatkuvasti kehittämään omaa toimintaansa. Se ei ole pelkästään sitä, että satama tekee omia hallittuja kehitysliikkeitä, vaan aika paljon tulee ulkopuolelta, mitä pitää tehdä, jotta kansainvälisyys säilyy. Ja toisaalta sitten taas, mitä enemmän sieltä sitten annetaan, niin sen enemmän satama sitten taas joutuu velkaa itse ottamaan niihin toimintoihin. Sitten taas energian kohdalla 100% omistettu ja johdon järkevillä toimenpiteillä viime vuoden tulos aivan huipputulos. Ja tämmöisissä tilanteissa, joissa osingot on normaaleja ja sitten tehdään huipputulos, niin uskon, että kaupunki ja energia on pystynyt neuvottelemaan ihan järkevän ratkaisun, mitä Antti tässä niin kuin penäsit, että vähän pitäisi saada lisää. Sitten kaiken kaikkiaan nämä molemmat yhtiöt, niin niillä on paljon enemmänkin rootelia tässä meidän yhteiskunnassa. Yhteiskuntavastuuta hoitavat ihan älyttömän hienosti. Kotkalaisia urheiluseuroja ja urheilijoita ja yhdistyksiä tukevat ja niin poispäin, niin sanotaan näin, että mietitään tarkkaan, avataanko energia- ja sataman ovea yhtään. Niillä on vaikka kuinka paljon sitä kehittämistyötä ja tulevaisuuden hommia niilläkin rahoilla, mitä tällä hetkellä pystyvät tekemään. Sen verran vielä voin sanoa, että energiassani, vaikka ei se korona enää vaikuta, mutta kyllähän se energian saanti ja polttoaineen saanti on ihan järkyttävän vaikeaa tulevaisuudessa. Mistä sitä saadaan? Ja onneksi meillä on niin fiksu osakeyhtiön johto, joka pystyy tämmöisiä asioita hienosti junailemaan. Kiitos. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Eli minulla olisi lähinnä kommentti nyt tuohon henkilöstökertomukseen, ja sehän on tosi hyvin kyllä laadittu.
Et ainoa kritiikki, jota minä siihen esitän, on se, että se henkilöstön työhyvinvointikyselys yli 40% on jättää vastaamatta siihen kyselyyn. Et jotta me saataisiin nämä todelliset tulokset, pitäisi tämän vastausprosentin olla suurempi. Ja tärkeää olisi siis selvittää, miksi näin iso osa henkilöstöä on kokenut, ettei tähän kannata vastata. Eli jatkossa vastausprosentin nostamiseksi voisi miettiä kehitystoimia. Kiitos. Kiitos Karina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juuhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos aikaisemmista puheenvuoroista. Monipuolisesti on käsitelty asioita. Haluaisin kuitenkin nostaa esille sen, että olemme nyt päässeet tavallaan kivuliaasti eroon Kymsotesta, että jatkossa meidän tulee tulla toimeen paljon pienemmillä verotuloilla. Ja nyt on satsattava entistä huomattavasti enemmän tehtävään elinkeinopolitiikkaan ja mietittävä sitä, että mikä on kunnan tehtävä, mistä ne kunnan tulot tulee. Emme voi pitäytyä yksin kunnan liikeyrityksissä. Emme ole yritysjohtajia kaupunkina. Meidän pitää kehittää ja antaa yritystoiminnalle mahdollisuuden kehittää. Yritystoiminta on se, joka tuo meille työllisyyttä, joka tuo meille verorahoja. Siinä mielessä meidän on myös tarpeen kiinnittää huomiota tähän paikalliseen hankinnan alhaiseen asteeseen. Tässä voi käydä lopuksi niin, että ei pelkästään kirkonkylät, vaan myös pienemmät kaupungit autioituu ja näivettyy. On osattava arvostaa paikallista yrittäjyyttä ja antaa sille mahdollisuus. Sitten mielellään komppaisin Riku Piristä siinä, että tarkastuslautakunta tekee tosi arvokasta ja kovaa työtä pienin panoksin meidän puolelta, että tässä on tehty kova laadukas työ meidän arvioitavaksi arviointikertomuksen muodossa. Arviointikertomuksenhan tulee kiinnittää huomiota kaupungin toiminnan tuloksellisuuteen ja tarkoituksenmukaisuuteen. Ja nyt esitetyt mittarit tai nämä liitteet ovat hyvin havainnollisia, mutta tässä ne antaa ehkä aiheen korostaa sitä, että annettuihin mittareihin pitää kiinnittää tulevaisuudessa enemmän huomiota, että toiminnan toimenpiteiden vaikuttavuus ja arviointi tulee helpommaksi, ettei ole pelkästään määrällisiä mittareita. Näitä halusin nyt nostaa esille. Kiitos. Kiitos Juuhan. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eräässä yhteydessä erään ystävän kanssa mietimme, tässä voisi valtuutetuille laittaa mietittäväksi, koska Kotka ja Karhula on ollut parhaimmillaan. Toisin sanoen on ollut hyvinvointia, elinvoimaa, eteenpäin menemistä. Miettikäämme ehkä sitä joskus. Mutta ajatuksia tästä tilinpäätöksestä. Joskus tuntuu siltä, että me Kotkassa ei ole pystytty uudistamaan tätä elinkeinorakennettamme ihan tarpeeksi. Vähättelemättä satamaa ja suurteollisuutta, niin jollain lailla, voisiko sanoa vähän Pardiin viitaten, semmoinen PK-yrittäjyys puuttuu. Ja vertaan mielelläni Kotkaa Pohjanmaahan. Miettikäämme, valtava ero jostain syystä. No, meidän ongelmamme toisaalta, toivottavasti kukaan eläkeläinen ei suutu, on se, että meidän ikärakenne on se, mikä on. Eläköitynyt työväki on jäänyt Kotkaan, nuorta ei ollut tullut, koska elinkeinorakennetta ei ole pystytty uudistamaan, ei ole saatu uusia työpaikkoja. Ja sitten, mikä meidän ongelmamme jatkuvasti on tämä valtava työttömyysprosentti. Ja
se on se, mihin varmasti jatkossa aina tulee kiinnittää huomiota. Ja vielä lopuksi kävin miettimään sitä, että me päättäjänhän teemme näitä päätöksiä tästä Kotkan kehittämisestä ja kaikesta eteenpäin viemisestä. Onko meillä ollut koskaan semmoista ikään kuin rauhallista pohdiskelua, puolueetonta pohdiskelua siitä, ovatko päätöksemme olleet aina sellaisia, että ne ovat vieneet kaupunkia eteenpäin, vai onko joskus joku päätös ollut epäonnistunut? Sellaista pohdiskelua vähän tarkastuslautakunnan tapaan joskus kaipaisin. Kiitos Jukka. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja läsnäolijat. Henkilöstökertomuksestani haluaisin tuoda esiin sen, että henkilöstöjohtaja on erittäin mukavasti ja mielenkiintoisesti tiivistänyt sen henkilöstökertomuksen sisällön omiin saatesanoihinsa, jossa hän tuo esiin, mitä haasteita henkilöstöllä on ollut, ja silti motivaatio työntekoon on säilynyt, ja myöskin hän viittaa tulevaisuuden haasteisiin, mutta mikä niin kuin ilahdutti, että henkilöstön työhyvinvointi on hyvällä tasolla. Sitten tähän arviointikertomukseen kiitos näistä sanoista, jotka sain. Arviointikertomus oli erittäin selkeä ja hyvin luettavissa oleva. Yhden noston siitä tekisin, joka koskee koulutussektoria. Mehän olemme koulutuspolitiikasta keskustelleet aika aktiivisesti tässä sekä valtuuston että kaupungin hallituksen osalta, niin siellä todetaan, että oppilasmäärät on ollut jatkuvassa laskussa. Me tiedetään se, ja varsinkin perusopetuksessa tarvittavan henkilöstö- ja erityisopetustuntien määrä on kuitenkin jatkuvassa kasvussa. Ja tehostetun tuen oppilaiden määrä on lisääntynyt, moninkertaistunut vuoteen 2019 verrattuna, ja erityisen tuen ja tehostetun tuen oppilaita on Kotkassa 29% kaikista oppilaista, kun koko maan keskiarvo on noin 22,9%. Eli se merkitsee sitä, että tämä tehostetun tuen tarpeen kasvu tarkoittaa sitä, että henkilöstön tarve kasvaa vastaamaan oppilaiden tarpeita. Eli henkilöstössä ei ole väljyyttä siitä huolimatta, että vaikka oppilaiden määrä vähenee. Sitran tulevaisuusbarometrissa ja heidän raportissaan todetaan, että sivistyspalvelut edistävät osaltaan asukkaiden terveyttä ja hyvinvointia, joka on nyt meidän Kotkan tehtävänä, terveys ja hyvinvointi. Siinä raportissa todetaan myöskin, että se on tulevaisuuden kunnan keskeinen toimiala, tämä terveys ja hyvinvointi. Siellä korostetaan myöskin tasa-arvoista koulutusta, kasvatusta, opetusta ja harrastusmahdollisuuksia, jotka ovat meidän Kotkan kaupungin järjestettävissä olevia alueita. Samoin kuin koulutusinnovaatioita meidän pitäisi saada aikaiseksi ja erilaisia joustavia ratkaisuja myös esimerkiksi vaikka EKAMiin ja korkeakouluun. Kotkan kaupunkilani järjestää edelleenkin kirjasto-, kulttuuri-, taide-, liikunta-, nuoriso- ja vapaa-aikapalveluja. Meillä pitäisi näillä alueilla olla tekemisen meininki, erilaisia tapahtumia on varmaan meille tulossa tänne, ja myöskin luovaan työhön pitäisi panostaa, eikä vain tähän junnaavaan jokapäiväiseen tekemiseen. Ja tässä jo tuotiinkin esille niin esimerkiksi arviointilautakunnan työpanos, joka on erittäin suuri, ja riittääkö siinä resurssit. Entä tulevaisuuden haasteissa Kotkan kaupungin henkilöstön määrä, onko se riittävä? Eli matalan kynnyksen myös kulttuuripalvelut tekevät kunnan houkuttelevaksi, ja korostan, että koulutuspalvelut. Kiitos. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Holmberg. Mia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja läsnäolijat ja rakkaat valtuutetut.
Kiitos Mikolle. Haluaisin vähän kommentoida sitä. Olit ainut, joka käytti tämän terveysliikunta-sanan ja jälleen kerran haluaisin tuoda esille niitä asioita, miten se liittyy lähes kaikkiin puheenvuoroihin, mitä täällä on tänään kuunneltu. Eli yksi iso asia, mikä siellä tuli paljon esille, niin on sairaspoissaolot. Ja nythän me tiedetään, että ne sairauspoissaolot syntyy kaikista meidän suurimmista kansanterveyssairauksista, ja niiden kaikkien sairauksien ytimessä tulisi olla terveysliikunnan. Ja terveysliikunta on liikuntaa, jossa on mahdollisimman vähän riskejä ja mahdollisimman paljon hyötyjä. Me voidaan kaikissa ikäryhmissä harrastaa terveysliikuntaa vauvasta vaariin, ja me voimme sen tehdä itse. Kiitos Mia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kommentoisin tässä muutamaan huolen aiheeseen täällä salissa esiin nousseisiin. Eli valtuutettu Riitta Klemola otti omassa puheenvuorossaan esiin tämän itäisen Suomen elinvoiman vahvistamisen paketin, ja ihan nyt tässä voin teille jakaa sellaista informaatiota, että nyt on esimerkiksi meillä avautumassa haku, jossa Kymenlaakson ilmaliikenneverkoston kehittämiseen on myönnetty 1,5 miljoonaa euroa jaettavaksi Kymenlaakson kehittämishankkeisiin. Kaakkois-Suomen maakunnille on turvallisuuden mukaan lukien kyberturvallisuuden ja huoltovarmuuden parantamiseen 850 000. Ja sitten meillä on tulossa päätöksiä myös CPC-varojen, eli mikä tämän Ukrainan sodan takia päättyi tämä Venäjän raja-alueohjelma, niin sen varoja ollaan nyt sitten jakamassa ohjelma-alueeseen kuuluvien maakuntien välillä, niin Kymenlaaksoon olisi näillä näkymin tulossa 2,8 miljoonaa euroa. Sitten siellä on tulossa yrityksille kehittämisavustuksia 3 miljoonaa euroa Kymenlaakson ja Etelä-Karjalan alueelle. Ja tässä on vaan nyt osa sitten, että sieltä saattaa tippua sitten vielä pienempiä summia tässä loppuvuodesta ja toivottavasti myöskin jatkossa. Sitten jakaisin Mikko Almgrenin esittämän huolen meidän henkilöstön jaksamisesta. Meillä tapahtuu tässä kaupungissa valtavasti ja tulee tapahtumaan jatkossakin myös tämän ja varmasti ensikin vuoden puolella. Se vaatii tietysti sitten kovasti työpanosta. Ja olen erityisen huolissani siitä, miten meidän henkilöstö jaksaa kaiken sen paineen alla. Ja ehkä tämä huoli on erityisen tärkeä sanoa tässä salissa, koska me olemme se ylin päätöksentekoelin, joka sitten niistä resursseista päättää. Ja meidän pitää ihan oikeasti niin kuin pitää arvokkaana sitä meidän henkilöstöä. Ja näkisin, että tämä saattaa jopa jossakin määrin olla meidän myös niin kuin kasvun ja kehityksen uralle este tai ainakin hidaste se, että meidän niin kuin käsiparit on vähissä ja ihmiset tekee ihan todella ympäripyöreitä päiviä. Että muistetaan jokainen tämä ja varsinkin erityisesti silloin, kun me pyydetään niitä kaikkia erilaisia toistuvia selvityksiä kaikista asioista, niin ne kaikki sitten myöskin sitoo sitä tärkeää työaikaa. Kiitoksia, ei muuta. Kiitos Pia. Nyt ei enää yleiskeskusteluun ole pyydettyjä puheenvuoroja, joten siirrytään pykäläkohtaiseen käsittelyyn. Otetaan ensin käsittelyyn pykälä 61, eli tilinpäätös. Avaan tilinpäätöksestä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto päättää käsitellä tilikauden 2022 tuloksen 6 26 365,19 € seuraavasti.
1. Tuloutetaan opintokeskus Karhun peruskorjauksen poistoeroa 113 264,4 euroa. Ja 2. Tuloutetaan Karhulan sairaalan peruskorjauksen poistoeroa 1 182 236,91 euroa. Ja 3. Siirretään tilikauden alijäämä -4 730 860,88 euroa tilikauden yli kautta alijäämätilille. Ja otetaan myöskin Tarlan ehdotus, eli tarkastuslautakunta esittää, että valtuusto hyväksyy vuoden 2022 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.22. Ja tämä tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä loppuun käsitelty. Ja siirrytään pykälään 62. Arviointikertomus. Ja avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätösehdotus kuuluu, että valtuusto merkitsee arviointikertomuksen vuodelta 2022 tiedoksi. Lisäksi valtuusto pyytää kaupunginhallitukselta selvityksen vuoden 2022 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen sekä suositusten käsittelystä ja toimeenpanosta kaupungin hallinnossa lokakuun loppuun 2023 mennessä. Tämä tulee valtuuston päätökseksi, pykälä loppuun käsitelty. Ja siirrytään pykälään 63, eli tietotilinpäätös 2022. Ja päätösehdotus on, että avaan keskustelun tietotilinpäätöksestä, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten siirrytään päätösehdotukseen, joka kuuluu: valtuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2022 tietotilinpäätöksen, ja tämä tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä loppuun käsitelty. Ja pykälä 64, henkilöstökertomus, avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2022 henkilöstökertomuksen ja pykälän loppuun käsitelty. Ja nyt kun olemme reilu 1,5 tuntia pitäneet kokousta, niin pidetään semmoinen 10 minuutin jaloittelutauko.
Minuutin päästä jatketaan. Anteeksi, 61. Koska jos me peruutetaan siihen. Jatketaan kokousta ja tuossa tauon yhteydessä tulikin tuommoinen pieni ehdotus siitä, joka oltiin kyllä tehty ennen kokousta, että pykälän 61 kohdalla, eli tilinpäätöksen kohdalla, niin sinne raporttiin lisättäisiin jo maaliskuussa kaupunginhallituksen käsittelyssä ollut matkaraportti. Ja se on tullut kaikille valtuutetuille sähköpostilla, niin kysynkin, onko valtuusto yksimielinen, jos liitetään se nyt tähän pöytäkirjan liitteeksi. Sen verran aukaistaan tätä pykälää. Mikäli valtuusto on yksimielinen, niin lisätään tämä kaupunginhallituksen matkaraportti liitteeksi meidän tilinpäätös 2022 pykälään. Ja nyt se pykälä on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 65. Määräalan ostaminen kiinteistöstä 285-402-1-13 päätöksen muuttaminen. Ja avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Kuisma, Minni, ole hyvä. On esteellinen tämän pykälän käsittelyn ajan. Et ole. Täältä tuli tieto, että et olisi esteellinen. Mikä on se esteellisyysperuste? Niin, mikä on esteellisyysperuste? Onko esteellisyysperuste kirkon luottamustoimet? Kirkkovaltuusto ja kirkkoneuvoston varapuheenjohtajuus. Ei ole henkilökohtaisesti Joo. Selvä. läheiseen liittyvä. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätösehdotus kuuluu, että valtuusto hyväksyy kaupungin hallituksen ehdotuksen. Tässä on liitteenä kartta ostettavaksi esitetystä maa-alueesta. Koska ei pyydettyjä puheenvuoroja, niin tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä, vanha merivartioasema, asemakaava ja asemakaavan muutos, kaava numero 0122. Ja päätösehdotus on täällä paperisessa sivulla 106 ja avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Van der Steen, Ilari, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuossa kartassa on toi laiturit ja entinen merivartioaseman laiturit ulkopuolella. Ja nyt ihan varmistan vaan, tietääkö arvoisa kaupunginjohtaja, että sitä ei vaikuta mitenkään siihen toimintaan, kun ei siellä ole aika kuulemisissa ollut merivartiosta eikä poliisia, jotka muutamat viranomaiset sitä vielä käyttää, niin tämmöisen olisin vaan varmistanut. Kiitos. Osaako Esa vastata? Kiitos puheenjohtaja. Niin kuin se kartassa on kaava puolelle, niin ei kuulu siihen. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Tässä on liitteenä asemakaavakartta merkintöineen ja määräyksineen sekä asemakaavaselostus liitteineen ja asemakaavaehdotuksesta saadut lausunnot.
Ja valtuusto päättää hyväksyä vanhan merivartioaseman asemakaavan 0122, joka koskee Kotkan kaupunginosaa 5, Katariina, osa viheraluetta ja erityisalue, kaupunkirakennelautakunnan ehdottamalla tavalla sekä lausunnoista annetut vastineet. Ja tämä tulee kaupunginvaltuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 67, eron myöntäminen kaupunginhallituksen jäsenen tehtävästä ja uuden jäsenen valitseminen. Ja tässä on kaksiosainen päätösehdotus, eli kaupunginhallitus päättää ehdottaa valtuustolle, että se ensin myöntää Juhan Pardille eron kaupunginhallituksen jäsenen tehtävästä. Myönnetään ero ja nimeää kaupunginhallitukselle uuden jäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja avaan keskustelun. Valtuutettu Brufors, Riina, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä esittää kaupungin hallitukseen uudeksi varsinaiseksi jäseneksi Sami Ristiniemi. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Sami Ristiniemi nimetään kaupunginhallituksen uudeksi jäseneksi jäljellä olevaksi kaudeksi. Päätös loppuun käsitelty. Pykälä 68, eron myöntäminen kaupunginhallituksen jäsenen tehtävästä ja uuden jäsenen valitseminen. Ja kaksiosainen päätösehdotus tässäkin, että valtuusto päättää myöntää Maaret Lommille eron kaupunginhallituksen jäsenen tehtävästä. Myönnetään ero ja nimetä kaupunginhallitukselle uuden jäsenen jäljellä olevaksi kaudeksi. Ja avaan keskustelun. Valtuutettu Klemola, Riitta, ole hyvä. Keskustan valtuustoryhmä ehdottaa Sanna Saikkosta uudeksi jäseneksi ja kaupunginhallitukseen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Kuuluuko? Ei. Näin. Kiitos Riitta. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Sanna tulee valituksi kaupunginhallituksen jäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja siirrytään pykälään 69, eron myöntäminen kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävästä ja uuden varajäsenen valitsemiseksi. Ehdotus on kaksiosainen ja valtuusto päättää myöntää Sanna Saikkoselle eron kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävästä. Myönnetään ja nimetä kaupunginhallitukselle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Almgren, Mikko, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ehdotan kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävään Maaret Lommia. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Maaret Lommi tulee valituksi kaupunginhallituksen varajäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Tämä on valtuuston päätös. Ja nyt siirrytäänkin pykälään 70, joka käsittelyjärjestyksen myötä vaihdettiin hieman järjestystä, eli mennään eron myöntäminen elinvoimavaliokunnan jäsenen tehtävästä ja uuden jäsenen valitseminen. Eli meillä on kaksiosainen päätösehdotus. Joo, tämä on alkuperäinen pykälä 72, joka siirtyi pykäläksi 70. Eli valtuusto päättää ensin myöntää Olli-Pekka Brunilalle eron elinvoimavaliokunnan jäsenen tehtävästä. Ero myönnettäköön. Ja nimetä elinvoimavaliokunnalle uuden jäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Brufors, Riina, ole hyvä. Kiitoksia. Esitämme tähän elinvoimavaliokuntaan uudeksi jäseneksi Juhan Pardi. Ja ehdokkaita riittävä määrä, joten Juhan Pardi tulee valituksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi elinvoimavaliokunnan jäseneksi. Ja siirrytään pykälään 70, joka nyt on siis pykälä 71. Ja tämä kuuluu eroanomus elinvoimavaliokunnan puheenjohtajan tehtävästä ja uuden puheenjohtajan valitseminen, kaksiosainen päätösehdotus. Eli ensin valtuusto päättää myöntää Olli Lehtoselle eron elinvoimavaliokunnan puheenjohtajan tehtävästä. Ero myönnettäköön, me myönnetään ja nimetä elinvoimavaliokunnalle uuden puheenjohtajan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Pirinen, Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja, se oli tuohon äskeiseen, minkä siellä löit kiinni, että SOSTEM-ryhmä puoltaa eronpyyntöä ja perusteena puolueiden ryhmien välinen sopimus kuntavaalien jälkeen. Kiitos Riku. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Brufors, Riina, ole hyvä.
Kiitoksia jälleen ja esitämme elinvoimavaliokunnan uudeksi puheenjohtajaksi Juhan Pardia. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Juhan Pardi valitaan elinvoimavaliokunnan puheenjohtajaksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja sitten pykälä 71, joka siis nyt on pykälä 72, eron myöntäminen elinvoimavaliokunnan varapuheenjohtajan tehtävästä ja uuden varapuheenjohtajan valitseminen. Ja ehdotus kuuluu kaksiosainen jälleen myöntää Matti Koskelle eron elinvoimavaliokunnan varapuheenjohtajan tehtävästä. Ero myönnetään ja nimetä elinvoimavaliokunnalle uuden varapuheenjohtajan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja tästä keskustelua valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. SOSTEM-ryhmä esittää, että Olli Lehtonen valitaan uudeksi varapuheenjohtajaksi. Kiitos. Ja ehdokkaita riittävä määrä, joten Olli Lehtonen nimetään elinvoimavaliokunnan varapuheenjohtajan tehtäviin jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja nyt normaali järjestyksen, eli 73 pykälä, joka kuuluu eron myöntäminen elinvoimavaliokunnan varajäsenen tehtävästä ja uuden varajäsenen valitseminen ja kaksiosainen päätösehdotus. Eli valtuusto päättää ensin myöntää Olli Marttilalle eron elinvoimavaliokunnan varajäsenen tehtävästä. Ja myönnetään Ollille ero ja sitten nimetä elinvoimavaliokunnalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Brufors, Riina, ole hyvä. Kiitoksia ja kokoomus RKP-valtuustoryhmä esittää uudeksi varajäseneksi Olli-Pekka Brunila. Kiitos. Kiitos Riina. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Olli-Pekka Brunila nimetään elinvoimavaliokunnan varajäsenen tehtäviin jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja mennään pykälään 74. Eron myöntäminen elinvoimavaliokunnan varajäsenen tehtävästä ja uuden varajäsenen valitseminen. Kaksiosainen päätösehdotus. Ensin myöntää Tiina Mikkoselle eron elinvoimavaliokunnan varajäsenen tehtävästä. Myönnetään Tiinalle ero ja nimetä elinvoimavaliokunnalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Sipakov, Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kotkan perussuomalainen valtuustoryhmä esittää Tiina Mikkosen tilalle Arttu Petteri Klami, ja syy miksi en ole aikaisemmin toimittanut teille tätä Klamin nimeä johtuu siitä, että meillä oli vasta äsken ryhmäkokous, jossa asia virallisesti päätettiin. Ja sitten vielä sellainen huomio, että koska Arttu nyt vaihtuu naiseksi, mikä on nykypäivänä ihan sama ja on mahdollista, niin olemme kuitenkin laskeneet, että se laki naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta, se tulee, tai noudatetaan sitä, että siinä ei tule mitään ongelmia. Jos tulee, niin se on sitten valtuutettu Kekkosen vika. Kiitos. Kiitos Samuli. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Arttu Petteri Klami nimetään elinvoimavaliokunnan uudeksi varajäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Siirrytään pykälään 75. Eron myöntäminen luottamustehtävistä ja uusien jäsenten valitseminen. Ja päätösehdotusta hieman tarkennetaan, mennään kohta siihen. Tämä on moniosainen päätösehdotus, jossa valtuusto päättää ensin myöntää Mia Kurttilalle eron kaupunginvaltuuston jäsenyydestä. Avaan tästä keskustelun, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten Mia Kurttilalle myönnetään ero. Myöntää Mia Kurttilalle eron kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävästä. Tästä keskustelua, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten myönnetään Mialle ero. Nimetä kaupunginhallitukselle uusi varajäsen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Suomi. Kiitoksia. Ehdokkaita riittävä määrä ja hänet nimetään kaupunginhallituksen varajäseneksi. Ja sitten päätösehdotusta hieman tarkennetaan, joka kuuluu näin. Eli myöntää Mia Kurttilalle eron hyvinvointilautakunnan jäsenyydestä ja puheenjohtajan tehtävästä. Avaan keskustelun, myönnetään ero ja sitten toinenkin kohta, missä tuli pieni päätösehdotuksen tarkennus, eli nimetä hyvinvointilautakunnalle uuden jäsenen ja puheenjohtajan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Puheenjohtaja, SOSTEM esittää uudeksi hyvinvointilautakunnan jäseneksi Tesma-Liisa Nieminen ja edelleen, että hyvinvointilautakunnan jäsen Jukka Vilkki valitaan uudeksi lautakunnan puheenjohtajaksi.
Ehdokkaita riittävä määrä ja nämä jäsenet, nyt en kuuluteta uutta jäsenen nimeä. Jukka Vilkki. Tesma-Liisa Nieminen. Sulhan oli tänne printattu ihan paperi, pitää lukea siitä. Tesma-Liisa Nieminen nimetään uudeksi jäseneksi ja Jukka Vilkki puheenjohtajaksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Tämä tulee valtuuston päätökseksi. Niin puheenjohtaja. Riku, ole hyvä. Tiedustelen, onko mahdollista tarkastaa tämä kohta heti, jotta valtuutettu Harkko astuu valtuutettuna toimeen? Joo, on mahdollista. Eli tämä pykälä tarkastetaan kokouksessa. Siirrytään pykälään 76, eron myöntäminen tarkastuslautakunnan jäsenen tehtävästä ja uuden jäsenen valitseminen. Päätösehdotus on kaksiosainen. Ensin valtuusto myöntää Arja Lehtoselle eron tarkastuslautakunnan jäsenen tehtävästä. Avaan keskustelun, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten myönnetään Arjalle ero ja sitten nimetä tarkastuslautakunnalle uuden jäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Pirinen, Riku, ole hyvä. Puheenjohtaja. SOSTEM-ryhmä esittää uudeksi tarkastuslautakunnan jäseneksi Reetta Puhakka. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Reetta nimetään uudeksi tarkastuslautakunnan jäseneksi. Ja sitten pykälä 77, eron myöntäminen hyvinvointilautakunnan varajäsenen tehtävästä ja uuden varajäsenen valitseminen. Kaksiosainen päätösehdotus, jossa valtuusto ensin päättää myöntää Mika Arolalle eron hyvinvointilautakunnan varajäsenen tehtävästä. Avaan keskustelun, niin tästä varmaan Mikalle myönnetään ero. Ja toinen kohta, nimetä hyvinvointilautakunnalle uusi varajäsen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Brufors, Riina, ole hyvä. Kiitoksia ja kokoomus RKP-valtuustoryhmä esittää uudeksi varajäseneksi Kari Rämä. Kiitos, ehdokkaita riittävä määrä ja tämä tulee valtuuston päätökseksi. Tarkistetaan kohta, mikä en kuulu sitä. Voitko toistaa vielä nimen? Tämä meni vähän ohi meiltä kummaltakin. Kari Rämä. Kari Rämä. Siirrytään pykälään 78, eron myöntäminen varavaltuutetun tehtävästä. Ehdotus kuuluu, että valtuusto myöntää Jyri Lipolle eron varavaltuutetun tehtävästä. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten Jyri Lipolle myönnetään ero varavaltuutetun tehtävästä. Ja pykälä 79, eron myöntäminen varavaltuutetun tehtävästä. Ehdotus kuuluu, että valtuusto myöntää Pia Paukulle eron varavaltuutetun tehtävästä. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten Pialle myönnetään ero. Pykälä 80, eron myöntäminen varavaltuutetun tehtävästä niin ikään. Ja ehdotus kuuluu, että valtuusto myöntää Ali Hussainille eron varavaltuutetun tehtävästä. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten Alille myönnetään ero varavaltuutetun tehtävästä. Ja pykälä 81, eroilmoitus Kymenlaakson liiton edustajankokouksen edustaja- ja maakuntavaltuuston varajäsenen tehtävästä. Kaksiosainen päätösehdotus, jossa ensin valtuusto päättää myöntää Miia Kurttilalle eron Kymenlaakson liiton edustajankokouksen edustajan tehtävästä sekä maakuntavaltuuston varajäsenen tehtävästä. Avaan keskustelun. Myönnetään ero Mialle ja toinen kohta on, että valitaan Miia Kurttilan tilalle uusi edustaja Kymenlaakson liiton edustajankokoukseen ja valita hänet samalla toimimaan myös maakuntavaltuuston varajäsenenä molemmat jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Pirinen, Riku, ole hyvä. Puheenjohtaja, SOSTEM-ryhmä esittää uudeksi varajäseneksi Mia Harkko. En tiedä, iso virhe on, mutta se oli kai edustajankokouksen varajäsen eikä edustaja, sitten niin kuin otsikossa lukee. Kiitos. Okei, eli Mia oli edustajankokouksen varajäsen. Maakuntavaltuuston varajäsen. Maakuntavaltuuston varajäsen, joo. Okei.
Korjataan tuo pöytäkirja oikein, mutta Mia Harkko kuitenkin nimettiin. Hyvä. Kiitos. Ja sitten siirrytään vastauksen valtuustoaloitteeseen koululiituohjelmiston käyttöönotosta koulukuljetuspäätöksen tueksi. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen koululiituohjelmiston käyttöönotosta kuljetuspäätösten tueksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, että tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 83, valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Valtuutettu Järvikangas, Noora, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite Kotkassa aloitettavista alle 16-vuotiaiden puistoruokailuista. Helsingissä alle 16-vuotiaat lapset ja nuoret ovat puistoruokailleet kaupungin ylläpitämissä puistoissa jo yli 80 vuoden ajan. Tampere aloitti viime kesänä myös lasten puistoruokailut menestyksekkäästi. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä ehdottaa, että Kotkan kaupunki pilotoi kesällä 2024 puistoruokailua 3 Kotkan ylläpitämässä puistossa Kotkansaarella, Länsi-Kotkassa ja Karhulassa, ja mallia tähän otetaan Helsingistä ja Tampereelta. Kotkan kaupunki haluaa erottua Suomen puistopääkaupunkina, ja puistoruokailuhanke sopii Kotkan strategiaa erinomaisesti, ja hanke edistää kaupungin mainetta lapsiystävällisenä kaupunkina ja kasvattaa kaupungin veto- ja pitovoimaa lapsiperheiden keskuudessa. Puistoruokailuhankkeen avulla lisäämme kaupungin houkuttelevuutta lapsiperheille, vahvistamme lapsiperheiden osallisuutta ja ehkäisemme syrjäytymistä tarjoamalla lapsille ja nuorille mahdollisuuden terveelliseen ruokailuun ja sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Tämä lisää myös yhteisöllisyyttä koko kaupungissa ja ottaa huomioon kaikki lapset, nuoret ja lapsiperheet, tuoden helpotusta lapsiperheiden arkeen ja talouteen kesäloma-aikaan. Puistoruokailut auttavat myös varmistamaan, että jokaisella lapsella olisi mahdollisuus päivittäiseen lämpimään ateriaan. Ja tämä aloite on jätetty kirjaamoon. Kiitos. Kiitos Noora, ja valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Lyhyet loppusanat kevään viimeiselle kokoukselle tulee nyt tässä. Ei ole pitkä, mulla on tähän kirjoitettu ylös. Tänään on viitattu ainakin muutamaan otteeseen myöskin kaupunkistrategiaan. Ja haluaisin tehdä sieltä yhden noston. Meidän kaupunkistrategiassa sanotaan näin, että panostamme parhaaseen päätöksenteon ilmapiiriin kaikilla tasoilla. Ja nyt kun olen tässä valtuustosalissa istunut kuitenkin noin 18 vuotta, niin voin sanoa, että me täytetään kyllä tällä valtuustolla ja tällä kokoonpanolla täydellisesti tämä meidän kaupunkistrategian kohta, että panostamme parhaaseen ilmapiiriin. Ja minusta jotenkin tuntuu, että tämä meidän yhteinen tekeminen on vaan parantunut tässä parin vuoden aikana. Toivon mukaan teistä muistakin tuntuu tältä. Sitten meillä mainittiin täällä parikin otteeseen, ainakin Mia ja Mikko mainitsi terveysliikunnan. Ja nyt jos mietitään sitä, että kuinka tärkeä terveysliikunta meille on, niin meille valmistuu nyt keskuskouluun tämmöinen uusi ulkoilmakuntosalialue. Ihan kohta sinne pihalle on varmaan jo välineet tuotu. Meillä on todistaja on todistanut tämän tänään viimeksi. Meillä on tulossa Arto Tolsa-areenalle uusi aurinkokatsomo. Rakentaminen alkaa varmaan tuossa loppuvuonna. Ja vaikka se on Arto Tolsa-areena, niin se ei kuitenkaan ole pelkästään KTP-areena, vaan sieltä on paljon erilaisia tapahtumia, niin kuin nyt viikonloppuna tämmöinenkin erikoinen kotkalainen tapahtuma kuin rangaistuspotkujen maailmanmestaruuskilpailu, joka oli jo toista kertaa peräkkäin, viime vuonna se alkoi. Ja sitten meillä tulee Kantasatamaan tämmöinen kulttuurin keskus, eli meidän monitoimihalli rakentuu nyt tänä syksynä, eli elokuussa on avajaiset, ja nyt jos meillä tulee Kantasatamasta meidän kulttuurin tämmöinen jokaisen kuntalaisen olohuone, niin olen nostanut jo keskustelua liikuntajohtajan kanssa siitä, että hän etsisi jostain naftaliinista Heikki Laaksosen tekemän suunnitelman Puistolan kentästä, josta Heikki omien sanojen mukaan haluaisi tehdä jokaisen kotkalaisen tämmöisen ulkoilullisen olohuoneen. Jos me näihin tavoitteisiin jossain lähitulevaisuudessa päästään, niin me täytetään kyllä täysin meidän paikkamme terveysliikunnan edistäjänä, ja sitä kohti kai meidän on kaikkien syytä niin kuin mennä myöskin jokaisen omissa toimissamme. Näillä saatesanoilla toivotan kaikille liikunnallista kesää ja kiitos arvoisa valtuusto.